Oikein hyvää kevätiltaa täältä Hämeenlinnasta ja tervetuloa Suomen kulttuurirahaston ja sen maakuntarahastojen yhteiseen illanviettoon. Koronapandemia jyllää edelleen maailmassa, mutta onneksi me voidaan kohdata näin virtuaalisesti. Seuraavan parin tunnin ajan me matkataan Suomen halki. Täältä Hämeestä Karjalaan ja Pohjanmaalta aina Lappiin saakka. Me tavataan ainutkertaisia ihmisiä, jotka tekevät tärkeää työtä tieteen ja taiteen kentillä. Heitä kaikkia yhdistää se, että he ovat saaneet apurahan työlleen Suomen kulttuurirahaston maakuntarahastosta tai olleet mukana maakuntarahaston rahoittamassa hankkeessa. Globaalit muutosvoimat vaikuttavat meidän kaikkien elämään niin maalla kuin kaupungissakin. Mutta miten me voitaisiin ymmärtää tätä monimutkaista ja alati muuttumaa maailmaa hieman paremmin? Muun muassa tästä keskustellaan tänään maakuntarahastojen apurahansaajien johdolla, taiteilijoiden, tutkijoiden ja kulttuuritekijöiden kanssa. Oikein paljon tervetuloa mukaan. Taija, mikä on Suomen kulttuurirahasto? Suomen kulttuurirahasto on mahdollisuuksien rahasto. Yksityinen säätiö, joka vuosittain tukee yli 50 miljoonalla eurolla suomalaista tiedettä ja taidetta. Mutta entäs sitten maakuntarahastot? Mitä ne on? Suomen kulttuurirahastolla on keskusrahaston lisäksi 17 maakuntarahastoa, jotka sitten omalla alueellaan tukevat tiedettä ja taidetta ja vaikuttavuus kattaa koko Suomen. Kerrotko vähän teidän asiamiesten roolista? Mä oon Hämeen rahaston asiamies ja mä hoidan käytännön asioita, mä suunnittelen, mä järjestän kokouksia, hoidan apurahojen jakoon liittyviä vaiheita ja sitten tietenkin lasken rahoja. Ja tokihan meillä on sitten, niin Hämeen rahastolla on vuosittain jaetaan palkinto, sitten meillä on oma hanke joka vuosi. Mehän kuullaan William Tapelia meidän hankkeesta. Kyllä, se tulee myöhemmin. Ennen kuin mä hyppäsin sun kyytiin, niin mä tein vähän taustatutkimusta ja mulle selvisi, että vuodesta 1939 lähtien Suomen kulttuurirahasto on jakanut 1 miljardi euroa apurahoina. Niin mistä tämä kaikki lähti? Tämä valtava upea summa, niin tämä on lähtenyt todella pienistä puroista. Ja tämä on lähtenyt ennen sotia koululaisten keräyksestä. Eli koululaiset keräsivät ihan tavallisilta yksityisiltä ihmisiltä niin tukea suomalaiselle kulttuurille. Ja 200 000 suomalaista osallistui tähän. Ja mä oon löytänyt listoista isoisäni Hauholta, maanviljelijä Toivo Tuominen lahjoitti 10 markkaa Suomen kulttuurirahastolle. Ja voisi sanoa, että Suomen kulttuurirahasto on kaikkien suomalaisten rahasto. Nyt matkamme jatkuu kohti Etelä-Pohjanmaan lakeuksia. Globaalin maailmanmyllerryksen keskellä moni entisajan perinne on jäänyt jo alkoihin. Silti kun tarkastelee nykyajan rakennuskulttuuria, niin välillä tulee semmoinen tunne, että ehkä jotkut asiat oli ennen vanhaa paremmin. Ennen ainakin osattiin tehdä rakennuksia, jotka kesti ajan hammasta, eikä niiden nurkista löytynyt hometta. On hurjaa ajatella, että näiden lattialankkujen puut ovat kasvaneet metsässä jonkun kokoisina jo nuijasodan aikana 1500-luvun lopussa. Tässä on niin paljon sydänpuuta, että tämän puu on täytynyt olla 250-vuotias, kun se on kaadettu 1700-luvun loppukymmeniin. Talon eri rakennusvaiheiden selvittäminen on ollut kiehtova löytöretki erilaisiin historiallisiin aikakausiin. Tämmöistä puuta soisi olevan nykyisilläkin rakentajilla, mutta sitä ei ole juuri tarjolla. Talon löysimme Jalasjärveltä ja lähdimme siirtämään sitä tänne Lapualle. Valmista tuli 2008 ja homma kesti 3 vuotta. Tämän myötä aloin kiinnostua pohjalaistaloista tarkemmin ja päädyin 2013 Helsingin yliopiston Ruralia-instituuttiin Seinäjoelle ja vähän myöhemmin myös väitöskirjatyön pariin. Tutkimustyö vie paljon aikaa,
varsinkin kun pohjalaistalot ovat olleet pitkään akateemisen tutkimuksen ulkopuolella. Akateemiselle pätkätyöläiselle maakuntarahaston tuki on ollut aivan keskeistä. Ilman toistuvia apurahoja ei olisi ollut mahdollista tehdä tutkimustyötä näiden pohjalaistalojen parissa. Eräs vanhempien pohjalaistalojen erityispiirre on liuhaseinäisyys, eli niiden seinät levenevät ylöspäin. Se on tuonut rakennuksiin näyttävyyttä, pidentänyt räystästä ja vaikuttanut useilla eri tavoilla, joista tärkeimmät ovat olleet jo unohduksissa. Mua häiritsee tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa se, että rakennusperintöä ei Suomessa ole oikeastaan olemassa yhteiskunnan tasolla. Vaikka vanhat rakennukset kiinnostaa valtavaa joukkoa suomalaisia ja lukuisat tavalliset ihmiset käyttää niihin aikaansa ja rahansa. Meidän pitäisi saada takaisin se vanha tieto puun ominaisuuksista ja käyttäytymisestä ja soveltaa sitä rakentamiseen. Oma näkemykseni on, että puuta pitää käyttää, mutta sen kiertoaikaa voi pidentää, laajentaa vanhaan tapaan sen valikointia erilaisiin kohteisiin ja aloittaa keskustelu meidän olemassa olevan arvokkaan rakennuskannan säilymisestä. Ei ole perusteltua ilmaston tai yksittäisen ihmisen kannalta, että nykyään jokainen sukupolvi joutuu laittamaan tienaamansa rahat uudisrakentamiseen. Meillä on Suomen maaseudulla paljon tyhjillään olevaa, monella tavalla arvokasta ja jopa hyväkuntoista rakennuskantaa, jota voisi hyödyntää ja kunnostaa. Meidän on näillä leveysasteilla ollut järkevää rakentaa puusta, ja se on tärkeä, korvaamaton osa meidän kulttuuriperintöä ja identiteettiä. Tervetuloa Suomen kulttuurirahaston Matkalla Suomessa -lähetyksen kohtaamispaikalle tänne historialliseen Vanajan linnaan ja tervetuloa varatuomari Heikki Palosuo. Kiitos kutsusta. Juuri nähty insertti oli erityisen kiinnostava sinulle, koska siinä vaalittiin perinteistä puurakentamista ja sinulla on siitä omakohtaista kokemusta 2000-luvun alusta, kun kunnostit Saarniemen kesähuvilan täällä Hämeenlinnassa, ja sehän on ollut teidän perhekunnan omistuksessa jo yli 100 vuotta, niin minkälaisia ajatuksia Matti Mäkelän projekti Lapualla herätti? No erittäin kunnioittavia ajatuksia, että valtava projekti ja pieteetillä tehty. Ja siinä tuli minullekin uusi asia, tämä tapa rakentaa vanhat puurakennukset sillä lailla, että ne levenivät ylöspäin, jolloin vesivahinkoja syntyi vähemmän. Mielenkiintoinen tapa rakentaa. Niin, isoisäsi Yrjö Similä perusti 2 nimikkorahastoa kulttuurirahaston yhteyteen. Toinen niistä Yrjö Similän nimeä kantava nimikkorahasto on keskusrahaston yhteydessä ja toinen Fanni ja Yrjö Similän nimeä kantava nimikkorahasto on sitten Pohjois-Pohjanmaan maakuntarahaston osana. Niin voitko kertoa vähän siitä, että miten nämä nimikkorahastot perustettiin ja mitä varten? Yrjö Similän loppuelämän suuri tehtävä oli sydän- ja verisuonitautien ehkäiseminen, liikalihavuuden vastustamisen, terveiden elämäntapojen edistäminen. Ja hänellä oli tähän pari hyvää syytä. Hän oli itse vuonna 1931 nuorena miehenä 47-vuotiaana saanut erittäin vakavan sydänkohtauksen. Ja lääkäri oli lukenut hänelle erittäin selvät madonluvut, että ensimmäiseksi raatimies Similä, tehkää testamenttinne. Te olette niin huonossa kunnossa, että lähtö voi tulla minä päivänä tahansa. Mutta toinenkin muke tähän sydän- ja verisuonitautien
vastustamiseen tuli sodan aikana. Hän oli vakuutusyhtiön miehenä niin tutkinut kuolinsyytilastoja. Ja siviilikuolleisuus Suomessa sydän- ja verisuonitauteihin romahti sodan aikana. Ja vastaavia tutkimustuloksia tai vastaavia tilastoja löytyi USA:sta. Ja hän sitten ryhtyi kyselemään lääkäreiltä, jotka vahvistivat, että tämä johtuu siitä, että ihmiset syövät terveellisemmin. Ei ole niin paljon rasvaa, sokeria ja ehkä liikkuvatkin vähän enemmän. Ja tämä yhdistettynä hänen henkilökohtaiseen kokemukseensa sai aikaan sen, että hän ryhtyi valistamaan Suomen kansaa liikalihavuuden ja väärien ravintotottumusten vaaroista. Ja tämä ensimmäinen tai tämä lahjoitus vuonna 60, niin sen kärki oli tähdätty nimenomaan niin ravintofysiologisen tutkimuksen edistämiseen. Ja puolet tästä lahjoituksesta on Yrjö Similän rahastossa, keskusrahastoalaisuudessa. Ja sieltä jaetaan vuosittain edelleen merkittäviä summia tähän tarkoitukseen. Ja toinen puoli tästä lahjoituksesta ohjattiin sitten aika hiljattain perustettuun Pohjois-Pohjanmaan maakuntarahastoon. Hän oli itse Oulusta kotoisin, hänen vaimonsa Fanni Similä oli Raahesta. Heillä oli Ouluun erittäin vahvat siteet ja halu edistää yleisesti oman maakunnan tieteitä, taiteita, kulttuuria oli tässä varmasti se liikkeelle paneva voima. Hienoa. Jatketaan näiden teemojen parissa ihan kohta. Kulttuurirahaston maakuntarahaston apurahansaajista noin 10% on äidinkielenään muuta kieltä puhuvia kuin suomea. Tärkeää kulttuurien välistä yhteistyötä ja sillanrakentamistyötä tehdään myös Pohjois-Pohjanmaalla ruotsinsuomalaisessa kulttuurilähetystoiminnassa. Laivan kannella astelin kerran, Tukholmaan minun matkani vei. Meillä on tietty näkemys, että ketä ne ruotsinsuomalaiset on. Ja ne on nimenomaan niitä meidän ruottalaisia serkkuja, jotka tuli silloin 70-80-luvulla. Ja sitten Ruotsissakin edelleen niin ajatellaan ruotsinsuomalaisista kenties enemmistö näkökulmassa, että ne on Suomesta muuttaneita ihmisiä, jotka eivät osaa ruotsia esimerkiksi ja kenties työskentelevät raskaassa tehdastyössä edelleen. Ainoastaan eräs heistä kuiskasi näin. Slussen on sitten tuolla päin. Mutta kaikki ne voidaan niin sanoa kyllä, että se on vaikuttanut nyt viimeisen niin 20 vuoden aikana aika paljon, kun niin sanotusti suomalaisuuden status on Ruotsissa enemmistön silmissä noussut aivan valtavasti. Ja samalla sitten nämä toisen sukupolven ruotsin suomalaiset, jotka jollakin tavalla ja ovat täysin tavallaan niin kuin enemmistöyhteiskunnan kasvattaja, niin he ovat nyt vasta niin kuin nähneet niin kuin tavallaan niin kuin aika monet arvon siinä niin kuin omassa erilaisuudessa, ja jolloin kultaisella 70-80-luvulla oli aika harvinaista, että se nähtiin niin kuin plusmerkkisenä asiana. Ruotsinsuomalaisiahan on laskentatavasta riippuen, niin Ruotsissa on yli 500 000. Sittenhän meillä on Suomessa mun kaltaisia ihmisiä, jotka ovat asuneet Ruotsissa niin kuin merkittävän ajanjakson elämästään satoja tuhansia. Joten olen sanonut, että meitä on noin 1 000 000. Ja se on aivan hirviä määrä. Finland föll från trädet, tände allt på en gång. Hockeyklubban byttes bort mot en telefon. Ruotsissa ennen kaikkea niin kuin joka toisessa rock-yhtyeessä on joku, jolla on suomalaiset juuret. Ja kirjailijasta on sitten tietysti Susanna Alakoski, että joka taiteen alalta löytyy hirveä määrä ihmisiä, joilla on ruotsinsuomalaiset juuret. Ruotsinsuomalaisen kulttuurilähetysten toiminta käynnistyy Kulttuurirahaston Pohjois-Pohjanmaan aluerahaston kärkihankkeena, että ihmiset, joilla on ruotsinsuomalainen tausta, saavat mahdollisuuden tulla Ouluun työskentelemään oman niin kuin, työnsä taiteen parissa, kirjoittamisen parissa ja myöskin näkymään täällä paikallisesti, koska se on tärkeä
myöskin siltä kannalta, että jos me ollaan täältä lähetty esimerkiksi pohjoisesta Suomesta, niin tarina ei lopu siihen, vaan nämä tarinat jatkuvat seuraavan sukupolven ja sitä seuraavan sukupolven. Finland föll från trädet hade vår lillebror blivit stor. Heikki Palosuo, mikä oli Yrjö Similän kytkös Pohjoismaihin? Yrjö Similän kytkökset Pohjoismaihin olivat erittäin monitasoiset, lämpimät. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen hän tuli aika, jolloin katsottiin mieluummin Saksaan, mutta hän oli jyrkästi sitä vastaan ja sanoi, että Pohjoismaihin meillä on aivan oleellisesti paremmat yhteydet ja sinne meidän pitäisi suuntautua. Meillä on yhteinen kieli, meillä on yhteistä historiaa, ne on tässä meidän vieressä, me ymmärrämme toisiaan. Ja ruotsin kieltä hän kannusti aina opiskelemaan ja käyttämään. Voitko mainita jonkun kiinnostavan apurahan saajan vuosien varrelta? No, tuolla ravintofysiologian puolella niin silloin on tehty paljon tutkimuksia lasten ravinnon käytöstä ja ravinnon saamisesta ja valitsemisesta ja pitkäaikaissairaiden lasten ruokinnasta, joka minusta on ollut todella hienoa. Maakuntarahaston puolella niin monet erilaiset tapahtumat ovat saaneet tukea. Siellä on aika moneen soittimeen muusikot saaneet tukea. Siellä on pohjois-pohjalaista historiankirjoitusta tuettu, siellä on kuvataidetapahtumia tuettu. Se on ollut hyvin minusta kirjavaa ja hyvä niin. Heikki, miten arvioit yksityisen säätiömuotoisen apurahatuen merkityksen julkisen tiede- ja taiderahoituksen rinnalla? Sillä on valtava merkitys. Ei Suomessa tässä muodossa niin harrastettaisi ja harjoitettaisi taiteita, tieteitä eri kulttuurialalla toimittaisi ollenkaan tässä muodossa, ellei yksityistä tukea olisi tarjolla. Ihan rivikansalaisena minua huolestuttaa esimerkiksi nämä viimeksi julkisuuteen tulleet niin tieteen leikkauspäätökset. Mitä se käytännössä tulee sitten tarkoittamaan, että meillä on ollut ja on edelleen monipuolista korkeatasosta perustutkimusta ja soveltavaa tutkimusta ja samoin vilkas kulttuurielämä eri puolilla Suomea, mutta ei se synny tyhjästä, että kyllä se vaatii tekijöitä ja rahaa. Heikki Palosuo, kiitos paljon, että tulit käymään, oli hienoa saada sinut vieraaksi ja oikein hyvää kesää. Kiitos, sitäpä samaa. Suomi on itse taiteilijoiden luvattu maa, eli itseoppineiden taiteilijoiden pyhättö. Etelä-Karjalan maakuntarahastosta löytyy kuitenkin Suomen tunnetuimman itse taiteilijan pyhättö. Peijo Rönkkönen oli kuuluisa jo aikanaan, mutta hänen taiteensa elää yhä vahvasti. Mutta minkälainen paikka on Parikkalan patsaspuisto? Veijo kuoli jo 10 vuotta, no 11 vuotta tuli nyt sitten, mutta tiettyä mystiikkaa Veijossa ja Veijon taide täällä elää ja monet ihmiset käy sitä vuosittain täällä katsomassa. Joo, minä olen Atte Paju, kuvataiteilija ja me vastaan Veijo Rönkkösen patsaspuiston ylläpidosta. Veijo Rönkkösen patsaspuisto on tämmöinen reilun puolen hehtaarin kokoinen tontti, jolla Veijo Rönkkönen työskenteli melkein 50 vuoden ajan. Ja tuona aikana valmistui sitten noin 560 betonipatsasta. Tässä takana meillä on sanotaan tämmöinen puiston henkinen keskus, joogatarha, jossa on 255 joogia. Tämä on saanut alkunsa Veijo Rönkkösen omasta joogaharrastuksesta.
Olen pitänyt tästä paikasta huolta noin 5 vuotta ja hommiahan tämä riittää ympäri vuoden. Tämä myöskin Veijo oli innokas puutarhuri ja on laskettu, että täällä on noin 500 eri kasvilajia. Nämä Veijon veistokset on tehty niin, että siellä on usein harjaterasrunko, jonka päälle Veijo on sitten kerroksittain tehnyt betonia tällä niin kuin slammaamalla. Tämä Veijon betoniseos on todella kovaa, että siihen löytänyt kyllä todella hyvän seoksen. Joo, mä luulen, että mun luonne ja osaaminen sopii hyvin tähän hommaan, kun jos taiteilijan on tämmöistä niin kuin taiteen tuntemusta ja sitten myöskin on nikkaroja ja remonttireiskaa, että kaiken näköistä on tullut tehtyä. Tämä on pitkälti semmoista hommaa, että tätä ei oikein voi tehdä museohanskat käsissä, vaan tämän, varsinkin sitten se korjaaminen, niin siinä on aika rajujakin työkaluja ja rajuja toimenpiteitä joudutaan tekemään, kun pitää avata sitten päästä rakenteisiin asti noissa patsaissa. Joo, tämä SKR Etelä-Kalojan rahaston apurahakauden aikana, niin ehkä noin 15 patsasta kokonaisuudessaan restauroon. Ja sitten on sellaisia osittain, jotka on vaatinut pienempää korjausta. Kiitos siitä, että saatiin vuoden aikana sai kuitenkin aika paljon aikaiseksi. Ja tietysti tämä on jatkuva prosessi, että patsaat vaatii niin kuin huoltoa ja korjausta joka vuosi ja samoin puutarhaa, että jatkuva prosessi. Uskon, että Veijo Rönkkösen taiteen inspiroijana oli tämmöinen ulkopuolisuuden tunne, että hän jää varhain pois näistä kylän poikaporukoista ja muuten, mutta sitähän toisaalta on ikuisesti kylän hahmoja tänne puistoon patsaiksi. Veijo tunnettiin hyvinkin varautuneena ja omissa oloissaan viihtyvänä ihmisenä, mutta hän on itsekin sanonut, että kun hän on huono tutustumaan ihmisiin, niin hän on tehnyt patsaita ja että patsat tuovat sitten ihmiset hänen luokseen, niin hänen ei tarvitse mennä ihmisten luokse. Varmasti vielä 70- ja 80-luvulla Veijo Rönköstä pidettiin kylähulluna täällä, mutta sitten hänestä on tullut merkittävä itetaiteilija Suomessa. Itse ajattelen, että aika moni korkeakoulutettukin taiteilija antaisi vasemman kätensä, jos noin 50 000 ihmistä kesän aikana kävisi heidän näyttelyään katsomassa. Että kyllä tästä on tullut todella merkittävä ja suosittu kohde. Uskon, että Veijo Rönkkösestä tulee vielä tosi iso nimi vähän Hilma af Klintin ja muiden tapaan. Veijo itse vaatimattomana miehenä ei sitä välttämättä olisi kaivannut, mutta näin se vaan varmasti tulee tapahtumaan. Täytyy sanoa, että Suomen kuuluisimman itetaiteilijan Veikko Rönkkösen taide kyllä puhuttelee. Ja taiteen parissa jatketaan. Tervetuloa meidän lähetykseen Irina Leino Vaalijalan kuntayhtymästä Pieksämäeltä. Taidepesulaa edustat täällä. Joo, kiitos paljon. Mukavaa ja jännittävää olla täällä. Terveisiä Pieksämäeltä. Kiitoksia. Mitä sinne muuten kuuluu? No, aika hyvää Pieksämäelle kuuluu. Siellä jotenkin tuntuu, että tapahtuu paljon, vaikka pieni kaupunki onkin. Siellä on hyvä elää. Se on hyvä kuulla. Kerrotko vähän, että mikä on taidepesula? Taidepesula on Vaalialan kuntayhtymän tämmöinen taidetoimintatila ja taidestudio ja mahdollisuuksien tila. Me ollaan tykätty myös kutsua sitä niin. Meillä on siellä Pieksäjärven rannassa semmoinen kaunis paikka, taidetalo, ja sitten meillä on Pieksämäen keskustassa taidestudio. Ja tavoitteena meillä on erityistä tukea tarvitseville ihmisille järjestää taidetoimintaa ja missä he voi etsiä semmoista omaa ilmaisukieltään ja toteuttaa yksilöllisesti sitä luovia ideoita. Käydäänpä tässä välissä nopeasti katsomassa, että minkälaista meininkiä siellä taidepesulossa on. Tässä on tyrni pensahat, mitkä on sitten minun sieltä toisesta kotoa, tai siis kotipaikalta. Kuvaa sitä tyrnin kirpeyttä ja piikikkyyttä. Tykkään käyttää niihin kyllä aikaa ja
Minä olen kokenut sen vähän niin kuin jo elämän tavaksi ja semmoiseksi mielekkääksi tekemiseksi. Kiva, että on nykyaikana otettu monenlaiset taiteilijat huomioon, yritetään ottaa ne niin kuin yhdenvertaisena huomioon. Mun mielestä Olli aika taidokkaasti kiteytti ton tyrnin kirpeyden, niin kuin hän sanoi, koska viimeksi tänään itse tyrniä syöneenä, niin se on aika voimakas makuelämys. Joo, se on tehnyt moneen ihmisen vaikutuksen, se Ollin tyrniteos. Hän on jotenkin semmoinen, mä oon ihan Olli-fani, hän on semmoinen jotenkin heittäytymiskyky varmaan. Saisi monet kadehtimaan ja hän on sellainen, että hänen se luontosuhde ja jotenkin semmoinen halu vaikuttaa ja hänen semmoinen, niin kuin hän kertoi siinä insertissä, että on semmoinen elämäntapa se taide, niin se jotenkin näkyy hänen teoksissaan, että upea taiteilija. Niin minkälaista se päivittäinen työskentely teillä Taidepesulassa on? No meillä käy suunnilleen 30 taiteentekijää viikossa siellä ja lapsia ja aikuisia ja sitten voi työskennellä yksin tai voi työskennellä ryhmässä ja iso juttu siinä on se, että se on semmoista yksilöllistä ja me tosissaan ollaan kutsuttu sitä mahdollisuuksien tilaksi sen takia, että me pyritään, että tosi monella tapaa taidetietään kulkeva, että voisi kokea sen semmoiseksi omaksi paikaksi. Ja mun mielestä oma paikka tulee silloin, kun saa antaa sille paikalle itse sen merkityksen. Osa se taide voi olla semmoinen mielekäs harrastus tai sitten se voi olla ammatti, niin kuin Olli on kuva-artesaani koulutukselta ja hän haluaa ja toimii taidemaailmassa myös. Irina, sun kokemuksen perusteella, että minkälainen merkitys taiteella voi olla kuntouttavana prosessina? Taidepesulan siellä alkutaipaleella, ihan kun oli vielä projekti, niin se oli taidekuntoutuksen tukena. Ja kun me toimitaan siellä taidemaailman ja sosiaalialan risteyskohdassa ja osana myös kuntoutusta, että meillä suunnilleen puolet asiakkaista taiteentekijöistä ovat kuntoutuksessa siellä Vaalialan osaamis- ja tukikeskuksessa, niin se on aina ollut tärkeää pitää niin kuin mielessä se taiteen hyvinvointivaikutukset ja voimalaadut. Ja silloin alkutaipaleella taidekasvattaja Liisa Kauppinen kun perusti 2005 vuonna Taidepesulan, niin eräs taiteentekijä sanoi maalatessaan Liisalle, että saahan sitä ihminen olla oman elämänsä ihminen. Mun mielestä se semmoinen oman elämän ihmisyys, niin se on jotenkin semmoinen, ja se, että saa olla oma itsensä ja tulla sellaisena niin kuin hyväksytyksi, että se on semmoinen perustarve. Ja musta tuntuu, että siinä taidetta tehdään kaiken semmoisen inhimillisen äärellä. Ja se taide luo sellaista vapaata tilaa, missä voi jotenkin kysellä niitä oman elämän kannalta semmoisia tärkeitä kysymyksiä. Ja voi löytää lahjoja, voi löytää omia voimavaroja ja saada palautetta sellaista yksilöistä ilmaisusta, että se semmoinen jotenkin se vastavuoroisuus on siinä jotenkin isossa osassa. Suomen kulttuurirahaston maakuntarahastot tukevat monenlaisia taideprojekteja, ryhmiä, kuten Taidepesulaa Etelä-Savossa. Kajaanissa taiteen kautta on pyritty elävöittämään katukuvaa. Ponnahusgalleria on tämmöinen pop-up-muotoinen taidegalleria, joka ponnahtaa täällä Kainuussa ja etupäässä Kajaanissa tyhjiin liiketiloihin. Ja meidän rahoitus on tullut tuolta SKR:n Kainuurahastolta. Eli tämä on niin kun yhteisprokkis minun ja kuvataiteilija Majumi Niiranen Hisatomiin ja kuvataiteilija Riikka Keräsen kanssa. Että tämä on niin kun meidän kolmen naisen taidegalleria. Tällä alueella ei ole vastaavanlaista nykytaidetta esittelevää taidegalleriaa ja sille oli selkeästi niin kuin tavallaan semmoinen paikka täällä. Ja mulla on rakkaussuhde taiteeseen ja haluan tuoda tänne nykytaidetta tänne Kajaaniin ja Kainuuseen paikallisten nähtäväksi. Kun tämä perustettiin, tämä Ponnahusgalleria, niin 2018 meillä oli ekat näyttelyt, niin tuo Kajaanin keskusta oli tosi tyhjillään jotenkin, että siellä oli paljon tyhjiä liiketiloja. Ja sitten on niin kuin ajatellut sitä, että miten, että ylipäätään musta tuntuu, että kaupunkien keskustat on vähän niin kuin kriisissä. Että mitä muuta kuin kaupallista toimintaa kaupunkien keskustaan voi tuoda. Niin sitten tämmöinen taidegalleria on yksi, mitä voi niin kuin tuoda.
Meidän toiminta on otettu Kajaanissa vastaan ilahduttavan hyvin. Meillä on ollut aivan älyttömän hyvät kävijämäärät ja palaute on ollut pääasiassa siis todella positiivista. Että näyttelyiden perää on nyt kyselty, kun meillä on ollut taukoa toiminnassa. Ja se palaute on ollut sitä, että tämä niinku rikastuttaa ja tämä on ollut ihan uusi juttu täällä kaupungissa ja että tämä on ollut todella tervetullut. Me ollaan keskusteltu tässä Majumin ja Riikan kanssa jo, tai pohdittu, että miten muutenkin taidegalleria voi olla kuin siellä tyhjässä valkoisessa tilassa. Ja sitten Majumille tuli tämä ajatus tästä, että entä jos se galleria tulisikin niin kuin jokaisen kotiin lehden välissä. Näyttely tapahtui korona-aikana ja me tultiin siihen tulokseen, että me halutaan toteuttaa toinen samanlainen. Ja sitten mietittiin siihen taiteilija ja saatiin siihen Ilja Karsikas ja Antti Nylén sitten tekemään meille teoksen, joka sitten taas niin kun tuli jokaisen kainuulaisen postilaatikosta. Että olisi semmoinen matala kynnys siihen galleriaan astumiseen ja nykytaiteen pariin, että meillä on järjestetty esimerkiksi jotain niin kuin keikkoja meidän galleriassa, että sinne tulisi myös semmoista väkeä, joka ei ehkä muuten välttämättä osaisi taidegalleriaan tulla. No, taiteen avulla voidaan tuoda ihmisiä yhteen ihan sillä, että me luodaan tilaa ihmisille, johon tulla taiteen äärelle. Toki taiteessa kommunikoidaan myös älyllisellä tasolla, mutta myös semmoisella niin kuin tunne- ja kokemustasolla. Niin mä uskoisin, että semmoinen kokemuksellisuus tai semmoinen niin kuin tunnetason kommunikaatio jollain tavalla on myös semmoinen, mikä niin kuin tuo ihmisiä yhteen. Etelä-Savon maakuntarahasto myönsi Taidepesulan työlle kulttuuritunnustuksen palkinnon tässä kuussa, toukokuussa. Niin, onneksi olkoon. Kiitos. Mitä tämä tunnustus merkitsee teidän toiminnallenne? No, se tuo kyllä sellaista virtaa ja rohkaisee jatkaa työtä tärkeiden asioiden parissa. Tuo näkyvyyttä varmasti meidän taiteilijoille ja avaa kenties ovia, uusia ovia taidemaailmaan. Mä luulen myös, että yleisesti tuo tunnetuksi erityistaidetoimintaa jälleen uudella tavalla. Ja sitten on ne taideunelmat, mitä me ollaan ruvettu miettimään, että me aletaan mun työkaveri Venlan kanssa nyt kyselemään meidän taiteentekijöiltä, että millaisia haaveita ja unelmia heillä on taiteeseen liittyen. Nyt meillä on parempi mahdollisuus lähteä näitä sitten yhdessä tavoittelemaan. No, kun puhutaan taiteesta ja haaveista, niin mitkä asiat sinulle on taiteessa keskeisimpiä? No, ainakin ne on vähän elänyt tässä. Jotkut tietyt teemat on ollut. Mä olen ollut Taidepesulassa 15 vuotta töissä esimerkiksi. Siellä niin tuntuu, että semmoiset teemat, mitkä on elänyt koko sen ajan, niin on esimerkiksi niin kuin semmoinen leikin merkitys kaiken ikäisille ihmisille. Ja oliko Hirn, joka on sanonut, että leikki on kehkeytymätöntä taidetuotantoa. Jotenkin se taite ja leikin semmoinen yhteiset semmoiset maaperät, niin mun mielestä se on jotenkin semmoinen maailma, mikä jotenkin tuntuu, että on keskeinen. Se on mulle ja sitten se on Taidepesulassa keskeinen. Semmoinen tilavuuden ajatus on mun mielestä tosi tärkeä. Hannu-Pekka Björkman, joka sanoi joskus muistaakseni, että taiteen tehtävä on kuohkeuttaa sielua. Ja jotenkin mun mielestä se on hirmu hienosti sanoa, semmoinen tilavuuden tuntu. Mulle tuli aamulla semmoinen idea. Ikään kuin jos mä katsoisin kelloa, niin mulla on semmoinen, mikä mun mielestä sellaista taiteessa mulla on keskeistä. Mä kirjoitin muistiin tänne sen Thomas Tranströmerin runasta pätkä. Tässä on tämmöinen, että älä häpeä sitä, että olet ihminen. Ole ylpeä. Sinussa avautuu holvi holvin takana äärettömiin. Sinä et ole koskaan valmis ja niin on oltava. Ja mun mielestä taide, mun mielestä siinä on keskeistä siis semmoinen, se on semmoinen holvitila. Että siis semmoisen ihmisen holvimaisuus, niin mun mielestä se tulee niin kuin taiteessa jotenkin esiin. Ja me tarvitaan sellaisia, että muuten jotenkin me näivetytään ihmisinä, jos ei meillä ole semmoisia holvitiloja. Toi on totta, hienosti sanottu ja tosi hieno sitaatin toit meille ihollasi mukana tänne. Mutta nyt me ei haluta näivettyä ja jos mä ymmärrän oikein, sä oot tuonut tänne taideteoksen, joka ehkä vie meidät tämmöiseen leikkiseen ja vähän vapaaseenkin tilaan. Niin Irina Leino,
Mikä vempain tämä on? Tämä on taiteilija nimi Ylöjärven Kaukosäädin. Tämä on tämmöinen arvokas Kaukosäädin. Mä oon saanut kunniatehtävän tämän haltijana. Me oltiin tämän Ylöjärvi, hän oli silloin, tämä on siis jo hieman muutaman vuoden vanha, hän oli silloin pienempi poika. Ja, hän teki tämän Kaukosäätimen ja sitten mentiin sinne Vaalialan pihamaalle ja kaikkia ohikulkevia ihmisiä sitten. Hän tällä niin kuin, ohjasi. Siis Kaukosäätimen, niin. Mutta mun mielestä se kuvaa sitä, että tämä on semmoinen leikin ilmentäjä ja myös sen, että taide on niin kuin aktivismi ja se on mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa ihmisiin. Mä sitten vinkkasin ohikulkijoille sitten joillekin, että mitä tässä saattaisi mistäkin napista tapahtua sitten, että he pääsivät niin kuin mukaan siihen. Ja sitten toisiin ihmisiin se toimii paremmin, toisiin vähän huonommin, mutta kokeillaan. Kokeillaan vaan. Mä mietin, että joo, ehkä sä kokeilet sä muhun sitä. Mä veikkaan, että aika moni ajattelisi, että se mute-nappi mun kohdalla olisi erittäin hyödyllinen. Mä en tiedä, onko tässä sellaista, mutta sitten se varmaan se toi jähmetys saattaisi toimia sitten. Sitten käynnistys. No hei vaan, no niin joo. Täällähän on oikein mukavaa. Tätä mä en kokeillut, mitä siitä tapahtui. En tiedä, uskallanko vaan. Ehkä me jätetään se tulevaisuuteen. Kokeilet sitä tuolla Hämeenlinnan rautatieasemalla kotimatkalla. Joo. Kiitos tosi paljon, Irina Leino, kun tulit käymään. Oli ilo. Ja hyvää kesää. Samoin, kiitos. Kiitos. Taideesta puhuttaessa usein unohdetaan, että se on myös taloudellisesti merkittävä ekosysteemi. Kun esimerkiksi katsotaan aikaa ennen koronapandemiaa, niin luovien alojen merkitys bruttokansantuotteelle oli noin 3,5%. Eli kyse on merkittävästä taloudellisesta toiminnasta. Ja samalla suomalaiset elokuvat ja elokuvan tekijät on alettu noteerata kansainvälisestikin. Ja yksi näistä tekijöistä on Heikki Kossi. Heikki on ollut jo pitkään Hollywood-tuotannoissa ja hiljattain työryhmä, jossa hän oli merkittävässä roolissa, voitti Oscar-palkinnon elokuvasta Sound of Metal. Sound of Metalin Oscar-voitto merkitsi ensinnäkin kaikille varmasti niin kuin valtava ilon hetki. Koska kaikki laittoi itsestään aika paljon peliin siihen, sen takana oli paljon ankaraa työtä. Ja ainakin omalta kohdaltani voin sanoa, että mikä parhaalta tuntunut on se, että on keskusteltu äänestä ja äänen mahdollisuuksista. Tämä on tämä, missä taikuus tapahtuu. Foolitehosteen tekeminen on, mä teen sen käsin. Ja siinä hetkessä, kun mä katson valkokangasta, mä tulkitsen sitä, mitä tapahtuu valkokankaalla. Ehkä klassisimpia esimerkkejä, että se voi olla jotain ihan muuta kuin miltä se kuulostaa. On ehkä nyt askeleet lumessa. Tai usein saan käyttää perunajauhoja esimerkiksi. Mutta se on semmoinen pakkaslumi, että nykyään ilmastonmuutoksen myötä niin aika paljon elokuvia, missä tehdään ihan loskalunta. Mihinkä sitten mä saatan käyttää ihan märkää rättiä. On varmasti sellaisiakin tekijöitä, joita suhtautumme teknisesti. Jaha, me tarvitaan askel, no tehdään askel. Mulle on tärkeämpää sitä, minkälainen se askel on. Onko se uhkaava, onko se heikko, onko se haura. Mitä ikinä tarina tarvitsee. Jos mä ajatellaan, että esimerkiksi ihan siis minkälaisia sävyjä voi eri äänet sisältää, niin vaikka ihan siis ihon äänet, että meillä on niin kuin kättely, poisveto, sitten meillä saattaa olla niin kuin oikein hivelyä tai sitten taas läiskästään litsari naamalle. Ja mistä tullaan siihen tärkeimpään asiaan, että kyse on ilmaisusta. Elokuvan tekemisen traditio ei ole meillä kovin pitkää. Et meillä on niinku poikkeuksia. Juho Kuosmanen, Aki Kaurismäki, ei ehkä tässä järjestyksessä, jotka on tehnyt voimakkaasti kansainvälistä uraa ja on niinku
omaleimaisesti ja persoonallisella tavalla herättänyt huomioon. Ja se on ehkä mun mielestä sellainen vahvuus, mistä pitäisi Suomessa pitää kiinni, koska meillä on tämä tämmöinen suomalais-ukrilainen härkämäisyys ja ehkä välillä mollivoittaisuuskin ja omanlainen huumorintaju. Niin ne on niitä asioita, mistä pitäisi pitää kiinni. Sami Klemolan säveltämä Jack and the Specifics Foley-konsertto on varmaan siis ensimmäinen laatuaan maailmassa. Kiitos Keski-Pohjanmaan rahaston tärkeän tuen, että ilman sitä se ei olisi oikeastaan ollut mahdollista, koska meillä ei ole mitään mallia, miten tämmöinen tulisi toteuttaa. Että se oli aika paljon, piti etsiä ja hakea ilmaisun muotoja. Ehkä semmoinen ero elokuvan tekemiseen oli se, että elokuvassa kun tapahtuu jotain, niin se on selkeä kesto. Että se joku alkaa ja loppuu. Että se tapahtuu tossa ja nyt ja sen kesto on siellä elokuvassa hyvin, niin kuin, hyvin tarkkaan mietitty. Sitten taas niin kuin Jack and the Specifics, niin mä niin kuin koin, että ihanaa. Mä saan leijua jossain äänessä pitkään ja etsiä vaan jotain pieniä sävyjä siitä, vaikka vinkuvasta saranasta. Se oli se ensimmäiset treenit, mä muistan, että oli Avantin kanssa ja sitten se oikea orkesteri aloitti soittaa, niin mä olin melkein tippa tuli linssä, että vau. Että tää on nyt jotain semmoista, mitä mä en ole tehnyt aikaisemmin. Nyt seuraamme on liittynyt Kymenlaakson rahaston hoitokunnan puheenjohtaja Siru Ahopelto. Terve! Moi moi! Täytyy sanoa, että Heikki Kossi kyllä nyt avasi vähän uuden näkymän kattoa tai oikeastaan kuunnella elokuvia. Mitäs tuumasit hänen työstä? No aivan huikeeta, siis äärimmäisen mielenkiintoista. Ja tämmöistä tämä rahastotyö on. Tällaisiin huippulahjakkuuksiin täällä törmää ihan jatkuvasti. Joo, mä pikkasen vielä menen tuohon Heikki Kossin maailmaan, mutta jotenkin jännänä, kun itsekin tykkää katsoa leffoja, niin siinä tajus, että mä oon kuullut ton äänen, ton tyylisen äänen, jossa ja näin se tehdään. Se oli jotenkin uskomaton se luovuuden voima, mitä siellä pienessä kopissa tapahtuu. Kyllä, kyllä. Mä oon kuullut tästä musiikkiproduktiosta. Mä olen, seuraan itse musiikkimaailmaa, niin sieltä on tuttu kyllä tämä nimi. Ja oli ihana nähdä nyt sitten ihan oikeasti vähän enemmän hänen työtään. Kyllä, ja siitä tullaan varmasti kuulemaan vielä. Joo, aivan varmasti. Mennään nyt tähän pihviin, Siru, eli mikä on maakuntarahaston hoitokunta? Niin, että mitä se hoitokunta hoitaa? Niin, juuri näin. Se hoitaa ja huolehtii siitä, että kulttuurirahaston tavoitteet ja päämäärät ja arvot toteutuu jokaisessa Suomen maakunnassa. Ja me tehdään sitä työtä niin kuin apurahaa prosessiin osallistumalla sekä myös toteuttamalla omaa kulttuuritoimintaa ja seuraamalla sitä, että mitä meidän maakunnissa tapahtuu. Miten hoitokunta päättää apurahoista? No se on hyvin pitkä prosessi ja siinä on tietenkin tärkeimmät osat on meidän asiamiehet ja sihteerit, jotka vastaa suurimmasta osasta sitä teknistä toteutusta. Mutta sitten hoitokunnan jäsenet muodostavat joukostaan semmoisia asiantuntijapaneeleita ja me kutsutaan myös ulkopuolisia asiantuntijoita tekemään sitä arviointityötä meidän kanssa. Musta olisi kiva ajatella, että hoitokunnan päässä asuu kaikki viisaus, mitä maakunnassa on, mutta näin se ei ole. Eli meillä on paljon asiantuntijoita, joiden kanssa sitä työtä tehdään. Niin, eli kun miettii, jokaisen apurahan takana on ollut tosi paljon harkintaa ja semmoisia asiantuntijoiden niin kuin neuvottelua ja yhteistyötä. Kyllä, se on semmoista näkymätöntä työtä, mitä ehkä ei tule ulkopuolinen sillä lailla ajatelleeksi. Ja ihan jokainen hakemus luetaan ja arvioidaan ja punnitaan ja harkitaan tosi tarkoin. No nyt linnut laulaa täällä Vanajanlinnan ympäristössä. Kevät on, voi sanoa, kauneimmillaan. Niin minkälaista aikaa tämä kevät on hoitokunnan vuoden kierrossa? No, maakuntarahastojen ihmisille se on juurikin se työteliäin aika, eli tammikuussa apurahahaku alkaa ja helmikuussa se sitten sulkeutuu ja silloin alkaa sitten se meidän työ. Me kokoonnutaan useita kertoja, hoitokunta kokoontuu avauskokoukseen, työvaliokunta kokoontuu arvioimaan ja sitten nämä eri arviointipaneelit. Eli siinä on kalenteri täynnä juuri silloin ja sitten
lopulta teemme sitten päätöskokouksessa esityksen, jonka kulttuurirahaston hallitus sitten lopulta vielä siunaa. Anteeksi, keskeytä. Ensimmäinen kevään, ensimmäinen kuikka. Mulla ainakin. Mulla ei. Eikö? Ai teillä on kuule, Kymenlaakso on tullut jo. Ei meillä Uudellamaalla ole vielä kuikkia kuulunut. Hienoa, mutta se oli mahtava. Kuikka saa aina keskeyttää meidän lähetyksen. Kyllä. Mutta nyt mennään sitten, hei, tää on, mä tiedän, tää on iso kysymys, mutta mä kysyn sen silti kuikan säästämänä, että mitä Kymenlaakson rahasto haluaa saada aikaan? No Kymenlaakson rahastohan haluaa tietenkin edistää maakunnan hyvinvointia ja tulevaisuutta ja tällaisia asioita. Me seurataan koko ajan kulttuurielämää, mitä meillä maakunnassa tapahtuu. Me halutaan olla ajan hermolla ja me seurataan myös jonkun verran sitä suhdetta, että miten meidän apurahat jakautuu tieteen ja taiteen kesken. Meillä on tiede vähän niin kuin ollut silleen alikynnessä ja kun meillä ei ole omaa yliopistoa ja me vähän kannetaan huolta siitä, että miten me saataisiin niin kuin tieteen hakemuksia ja tieteen asemaa maakunnassa nostettua. Mietitään myös kovasti sitten aina alueellisia asioita, että tasapuolisesti tulisi kulttuuriasiat edustettua koko maakunnassa ja että eri ikäryhmät ja väestöryhmät tulisi yhtä lailla huomioitua. No nyt koronapandemian aikaan on paljon puhuttu taide- ja kulttuuriväen ahdingosta. Monella on todella vaikeat paikat, niin miten Kymenlaakson rahasto on reagoinut tähän poikkeusaikaan? No, me ollaan yhdessä kulttuurirahaston, keskusrahaston ja muiden maakuntarahastojen kanssa niin kuin pystytty hyvin nopeastikin reagoimaan. Meillä on pariinkin otteeseen jaettu lisätukia ja yhteensä noin 5 miljoonaa vapaille ryhmille ja freelancereille suunnattua tukea. Että pyritään niin kuin huomioimaan tällaisia painotuksia, mitkä on ajankohtaisia milloinkin, ja tällä kertaa ollaan reagoitu sitten tähän koronatilanteeseen. Kiitos Siru, että tulit käymään. Oli kiva jutella näistä ja tsemppiä työhön. Kiitos paljon ja nyt tosiaan kesällä niin saadaan nauttia tästä meidän työn hedelmistä, eli päästään näkemään niitä kaikkia kiinnostavia kulttuurijuttuja meidän apurahan saajien työtä. Nimenomaan meille kotimaan matkailijoille on tulossa hyvä kesä siinä. Aivan. Yes. Joo. Kiva. Kiitos. Karin Mäkiranta ja Helmi Tikkanen muodostavat yhdessä duon nimeltä Karina. Heidän debyyttialbuminsa Karina oli kriitikoiden ylistämä esikoisteos, jota on myös kuvailtu yhdeksi parhaimmaksi esikoisteokseksi. Mutta mistä nuori kaksikko ammentaa inspiraationsa? Karinassa on kyse meille ensisijaisesti siitä, että tehdään meidän näköistä musiikkia ja rikotaan siinä jotain sellaisia opittuja kaavoja, mitä me ollaan vaikka musiikkikouluopinnoissa opittu. Ja sitten se on ehkä meille myös sellainen vapauden kenttä. Niin, jep. Saatiin Uudenmaan rahastosta rahaa meidän tokan levyn ja tokan EP:n äänittämiseen ja toteuttamiseen. Meillä on niinku keskenään sellainen ajatus, että me mennään Karina-maailmaan silloin, kun me tehdään musaa ja sit, tai tehdään tai esitetään, mutta se on tavallaan sellainen just niinku raan rehellinen uni tai sellainen, missä just voi kuunnella sellaisia pitkiä sointuja arpekkioita ja niinku, vähän niin kuin vaan heittäytyisi tämmöiseen massaan, mitä siinä musiikissa on, mutta kuitenkin sit siellä on sellaisia sanoja, mitkä sitkin saattaa herättää siellä. Tuntuu, että meillä on ollut alusta vaikkapa lyriikoissa sellainen lähtökohta, että tässä sanotaan kaikki niin rehellisesti ja niin riisuttuna, kun on mahdollista. Mitä ei tarvitse peitellä eikä kaunistella, sit enemmän korostetaan sitä, että se on tosi sellaista suoraa ja raakaa ja rehellistä. Kun on niin paljon nähty, vaivaa kaiken eteen, että kahaa oikein tekee.
rakastan olla bändissä sen takia, että siinä pystyy jakamaan kaiken ja just sen vaikka ilon siitä, että levy menestyy, koska sitten on joku toinen, joka tajuu sen just samalla tavalla. Musta tuntuu, että meillekin yksi olennaisimpia taitoja, mitä tässä on opittu, on se, että me ollaan selvitetty kaikki ongelmat. Yep. Monet bändit hajoaa vaan tuollaisen asian takia. Ja että jotenkin alkaa vaan ärsyttää niin paljon toisen naama, koska pitää olla niin paljon tekemisissä koko ajan. Ja kyllä meilläkin sitä tapahtuu. Niin. Mutta silti siihen niinku oppinut sellaisen tavan jotenkin suodattaa ja sietää sitä ja antaa tilaa ja näin. Paljon olen kasvettu. Opittu juttelemaan asioista. Kans nöyrtymään omilla tahoillamme. Meidän egot on pienentynyt. Tästä on tullut mun mielestä ihan täysin sisaruussuhde. Tai semmoinen, että mulla ei ketään semmoista ystävää, kenen kanssa olisi niin auki kuin Helmin, koska meidän on pakko olla niin äärimmäisessä tilanteessa yhdessä. Ja se niin kuin pistää kaikennäköisiä tilanteita käyntiin, mikä on ollut tosi hienoa kyllä. Niin on. Ja meillä on vaikka käynyt siinä ihan äärettömän hyvin, että me ollaan löydetty ihmisiä, jotka on halunnut tehdä meidän kanssa tällaista juttua, mikä on ollut välillä hyvinkin silleen jotenkin mennyt valtavirran silleen tosta. Ja että ei ole mitään takeita mistään menestyksestä tai rahallisesta tuotosta. Se just on tästä huvittavaa, että aina kokee, että on alussa. Että jotenkin aina on semmoinen olo, että varmaan johtuu siitä, että kun tekee uuden biisin, niin aloittaa nollista kuitenkin. Et sit tavallaan ne keikat on tuntunut ihan samalta siitä asti, kun oltiin Luosassa ja nyt kun ollaan oltu jossain niin kuin Luxemburgissa, niin sit siinä on aina se sama jännitys. Tavallaan se on aika ihanaakin, että se ei vaikuta siihen, että samaa musaa me vieläkin tehdään ja niin kuin yhtä uteliaita me ollaan sillä. Tervetuloa lähetykseen Karoliina Blackburn ja Tuukka Huttunen. Kiitos. Teidät olette hienoja näyttelijöitä, teidät tunnetaan monista teatterielokuvan rooleista, mutta nyt olette hiljattain toteuttanut Pirkanmaan rahaston tuella Flora ja Fauna-nimisen taideprojektin. Mistä siinä on kysymys? No, mulla tuli semmoinen halu jotenkin pelastaa maailma taas kerran. Ja mä halusin tehdä semmoisia lyhyitä tarinoita luontoystävästä. Luontoystävässä tarkoitan tässä kohtaa kasviystävää, metsäystävää, järveä tai eläimiä. Ja sitten mä vein sitä ajatusta vielä eteenpäin ja ajattelin, että mä haluaisin saada siihen nuorten ääniä ja nuorten tarinoita luontoystävästä. Tarinoita luontoystävästä on se nimi, alaotsikko. Ja sitten sain lukiolaisia kirjoittamaan siihen tekstejä ja sitten tilasin muutamalta erinomaisesti kirjoittavalta kollegaltani myös tekstejä. Ja sitten tulikin korona. Meidän piti tehdä semmoinen 35 minuutin mittainen esitys, missä on myös valokuvia luontoystävistä. Ja siinä on kahden ammattivalokuvaajan upeita valokuvia. Ja sitten meillä olisi ollut ne taulut ja me oltaisiin esitetty niiden edessä livenä, tuli korona. Me siirrettiin se sitten Vimeon muotoon, eli me äänitettiin metsässä tämä teos näissä luontoäänissä. Tehtiin äänidramaturgia. Ja lisättiin sitten ne valokuvat niin kuin sähköisessä muodossa, että se on kaiken kansan nähtävänä ja kuultavana. Minkälainen projekti se on, Tuukka, sun mielestä ollut? Meillä oli äänisuunnittelija Saija Raskulla. Sitten tuli sillä mikin kanssa perässä, kun välillä käveltiin siellä kaupin metsässä, että saadaan metsän ääniä sinne. Yeah. Aurinko valaisee edelleen soratieteitä ympäröivät mitä kauneimmat luonnonkukat. Mietimme yhdessä, että pitääkö niitä ottaa 7 vai 9. Jotta taika onnistuu. Lopulta noukimme varmuuden vuoksi 9. Heinäsirkat sirittävät. Ja sitten se, mitä siitä tuli, kun lyödään 2 taidemuotoa yhteen, kuunnelma, mutta kuvan kanssa, niin se toimii parhaiten sillä tavalla, että makaat sohvalla luureissa ja se äänimaailma on tosi intensiivinen, kun on luontoääniä. Ja sitten siinä on se upea niin kuin hidasteinen kuva, ei hidastettu, vaan kuva, joka vaihtuu hyvin väljään tahtiin.
Ja ne semmoiset luontokokemukset, jotka on meidän kaikkien suomalaisten kollektiivisessa elämysmaailmassa. Ja nyt tässä koronapandemiahan on tuonut sen esille hyvin vahvasti, että meidän pitää toimia luonnon puolesta meidän kaikkien, meidän itsemmekin takia, niin mahdollisimman nopeasti, ei ainoastaan koronapandemian ehkäisemiseksi, mutta ilmastokriisin torjumiseksi. Ja kaikkien panosta tarvitaan, ja lahtelainen vaatesuunnittelija Marit Uotila on ryhtynyt tuumasta toimeen mitä erikoisimmalla tavalla. Muoti- ja vaateteollisuus aiheuttaa enemmän päästöjä kuin lento- ja laivaliikenne yhteensä. Ja viimeisen 20 vuoden aikana se vaatteiden määrä on kaksinkertaistunut ja yhden vaatteen käyttöaika on puolittunut. Et ne on tosi hurjia lukuja, mihin se pikamuotiteollisuus on vienyt koko alaa. Ja sitten semmoisena oma niin kuin pienen malliston tuottajana se ongelma on se, että se pikamuotiteollisuus asettaa ne niin kuin ehdot sille koko alalle. Et vaikka mä teen mun omaa mallistoa niin vastuullisesti kuin ikinä pystyy tekemään, niin kunnolla kuin ikinä pystyy tekemään, niin tavallaan se, että se toiminta olisi kannattavaa, niin se vaatii koko ajan sitä, että pitäisi tuottaa enemmän ja pitäisi tuottaa nopeammin. Ja se on just niin kuin päinvastoin, mitä mä haluan. Ja mä sain sen Value of Clothing-teoksen toteuttamiseen, mä sain Päijät-Hämeen kulttuurirahastolla apurahan. Ja siihen, että mä toteutan sen ja sitten mä esittelen sen ja sitten että mä pystyn lainaamaan sitä. Ne on niinku vaateveistoksia ja sitten niissä ei tarvitse ajatella sitä, että se pystyttäisiin niinku sarjatuottamaan se vaate uudestaan, vaan se, että siitä tehdään yksi tuote, jota niinku moni ihminen voi käyttää. Ja siinä on 10 uniikkia vaatetta, jokainen niinku eri näkökulmasta käsittelee sitä vaatteen arvoa. Ja jokaisella vaatteella on oma tarinansa. Siinä on vaikka liivi, jota mä oon kirjonut niinku 4 työpäivää. Ja sehän on niinku tosi paljon liiottelua. Mutta sitten tavallaan se, että kun se käsityö näkyy siinä, niin se lisää sitä arvoa. Tai kun mä esittelin niitä vaatteita, niin sit moni kysyi sitä, että mitä, et saaks mäkin? Et mä oon ihan tämmönen tavallinen ihminen, mä en oo mikään niinku influenssari, et saaks mä lainata? Silleen joo, et se oli ihan kaikille. Ja sit siinä oli tosi hauskaa, että niitä lainaajia oli niinku 18-vuotiaista melkein 80-vuotiaisiin asti. Osa lainaajista lainasi jotain niinku tiettyä tarkoitusta varten, se, että heillä oli joku tilaisuus, mihin tarvittiin jotain spesiaalia, että oli jotkut juhlat tai meni operaan, että heillä oli siellä jotain spesiaalia päällä. Mutta moni lainaaja oli sitten sellainen, että se, että mulla on tämä vaate, on se spesiaalitilaisuus. Että he kävi niinku kaupungilla kävelemässä tai näki jotain kavereita, vaan että ei ollut mitään ihmeellistä, mutta että se oli niinku erityistä, että heillä oli jotain erityistä päällä. Se Value of Clothing sai mut niinku ajattelemaan sitä, että kun se nimenomaan se vaatteen arvo on siinä sen käyttämisen aikana ja mitä se ihminen kokee käyttäessään sitä vaatetta. Niin sen sijaan, että se ilo olisi siinä, että ostaa aina uuden vaatteen, niin se pitää olla siinä, että kun sä oot kerran tehnyt tosi hyvän valinnan ja hankkinut saa sen vaatteen, mitä sä haluat käyttää aina, niin sitten se vaatteen pitää oikeasti niinku kestää niinku vaikka ikuisesti. Ja se voi kiteyttää siihen, että jos sulla on joku vaate, jota sä arvostat, niin sä oot valmis maksamaan siitä niin paljon, että se on tuotettu vastuullisesti. Ja sit kun sä oot maksanut siitä, niin sit sä myös käytät sitä tosi hyvin ja huolella ja pidät siitä huolta ja sit se kestää sulla tosi pitkään. Niin sen takia mä suunnittelen sellaista kuin ikuisen vaatteen konseptia, missä se lähtökohta on se, että se vaate on semmoinen, että se kestää aikaa sekä niinku sitä fyysisesti aikaa, että se kestää käyttöä, ja sitten myös, että se tyylillisesti kestää, että se näyttää niin kuin vuosien päästä niin kuin yhtä hyvältä kuin se näyttää nyt silloin, kun se on tehty. Että se vaate niin kuin kestää niin hyvänä niin pitkään, että sä voit jättää sen vaikka perinnöksi omille lapsille lopulta. Eikö nyt ole aika esitellä meidän itse asiassa varmaan meidän vieraat, jotka on tässä katsojien mielenkiinnon ja hakenutkin, niin esitellään siis. Kerrotko vähän Sulosta ja Prinsessasta, ketäs nämä on? No, nämä on mun koiria, Tuukalla on myös koiria, mutta siis nämä on rescue-koiria, toinen on Espanjasta ja toinen on Viipurin löytökoirista.
Eli sulla on 3-vuotias ja prinsessa noin 5 ehkä. Joo, 5-6-vuotias. Ja hirveän rauhallisesti ottavat tässä näin. Joo. Tässä oli just se eläimen katse, mistä te olette puhunut, ja se niin kuin oleellisena ihmisen ja luonnon välinen vuorovaikutus. Ja mä aina mietin sitä, että ihmisen ja luonnon mehän ollaan osa luontoa ilman, että ruvetaan saivartelemaan. Mutta että, kyllähän se on, niin kuin tuntuu, että siitä paljon puhutaan, että mitä me tunnetaan, kun me nähdään, katsotaan eläintä silmiin. Miten tämän floran ja faunan aikana, niin aukisiko teillä uusia näkymiä tähän eläimen katseeseen ja mitä sen takana saattaa olla? En mä osaa sanoa, aukesiko uusia, siis hirveän ylevä kysymys, eikö ollut? Joo, aihekin on ylevä. Mä mietin itse siinä semmoista, että hirveästi sitä tekee niin kuin ikään kuin sitä eläintä inhimillistää, niin kuin sijoittaa siihen jotakin semmoisia asioita, joita kun eihän me voida tietää, mitä täällä nyt niin kuin liikkuu, vai että niin kuin, mutta taas sitten tähän jotkut pitää niin kuin kyseenalaisena. Mutta en mä tiedä se, mutta tietysti semmoinen siinä käsikirjoitusprosessissa, niin kun mä kirjoitan aika suoraan omasta kokemuksesta, mulla oli lapsuuden kodissa aina koira ja sitten oli bokserikoira, joka oli tämmöinen niin kuin, ihan niin kuin oikein ystävä mulle. Mä asuttiin maalle ja se oli vähempi sitten ystäviä, niin kuin näin, niin sitten se oli ihan niin kuin todellakin kaveri. Ja sitten kuinka se sitten lopulta sitten tämä meidän kaveruus sitten päättyy siihen neerokoiran pois lähtöön, ihan konkreettisesti hän lähti niin pihasta pois eikä enää palannut, niin se kokemus, niin se on kyllä se on niin kuin jo hirveän vahva se tunne sitten siihen ja se on juuri eläimeen, se toive, että ihminen, joka ei halua olla luonnon tai eläinten kanssa tekemisissä, on mun nähdäkseni vakavasti terapian tarpeessa. Että se luontosuhde on silloin jollakin tavalla vääristynyt, koska se, että me saadaan kokemus eläinystävyydestä tai luontoystävyydestä, se on niin kuin ihan oleellinen kokemus luonnon kanssa ja maailman ymmärtämiseen. Ja sitten mitä tulee inhimillisyyteen ja eläinten inhimillisyyteen ja tunteisiin. Mulle on ihan päivän selvä, että totta kai eläimillä on kaikki se. Me olemme nisäkkäitä, meillä on sama aistijärjestelmä, meillä on sama selkärankaisjärjestelmä, meillä on sama kyky tuntea tunteita, iloa ja surua. Kaikki, joilla on eläimiä, tietää, että se on ihan päivän selvä asia. Ja varmasti, jos kaikilla ihmisillä olisi, niin tämä koronakin on muuten nyt sen tuonut esiin, että miksi ihmiset on ymmärtänyt, kun ne on joutunut olemaan kotona, niin ne on ajatellut, että yhtäkkiä se eläin on muuttunut tosi merkitykselliseksi ja sen ymmärtäminen. Ja toivon, että maailma pelastuisi eläinystävyyden ja luontoystävyyden ansiosta. Niin miten te olette koiranomistajana, teillä on lapsia, niin miten te olette nähnyt tämän niin kuin lemmikin koiran, joka on perheenjäsen ja sitten, että lapset kasvaa sen yhteyden kanssa, niin miten tärkeä se teidän mielestä on? Meillä tapahtui siis se, kun meille tuli hän ensiksi. Meidän lapset lakkasivat riitelemästä keskenään. Se tapahtui näin. Joo, ne ei enää torailu, koska heillä oli nyt se vielä pienempi huolettava ja jotenkin hätää kärsinyt rescue-koira, joka oli siinä vaiheessa tosi traumatisoituna peloissaan. Nopeasti alkoi luottamaan, mutta meidän lapset lakkasivat tappelemasta. Toi on kyllä aika huikea, hieno juttu. Joo. Mä oon kuullut monilta samaa, että se jotenkin torailu loppuu siihen. Meillä ei käy. Mutta siis semmoista vastuuta, että siis totta kai sitä, että kun se tulee sitten se, että okei, että koira on nyt, koira tarvii sitä, että sitä käytetään lenkille ja näin, niin se on niin kuin myöskin lapselle sitä vastuuta, nyt on lenkille on lähdettävä. Ei huvi, ei kun nyt on lähdettävä. Joo, se vastuu oli kans. Niin. Joo, niin. Joo. Että se on niin kuin myöskin semmoinen iso asia. Nykyään metsistä puhutaan tosi paljon eri näkökulmista, että minkä verran itse asiassa hakata ja minkä verran pitäisi suojella. Ja siinä on aika paljon myös mutua mukana. Ja sitä tärkeämpää onkin, että me tuotetaan sitä tutkittua tietoa. Minä en tuota, älkää muuhun katsoko, mutta onneksi Joensuussa löytyy tutkijoita, jotka tuottavat innovatiivista tutkimustietoa metsien parissa. Metsät ovat jatkuvassa vuorovaikutuksessa ilmakehän kanssa. Kasvaessaan ne sitovat hiiltä puihin ja myös maaperään. Toisaalta puutuotteita ja metsäenergiaa käytetään korvaamaan fossiilisia tuotteita.
Eli metsien rooli on toisaalta kahtaalainen, eli miten paljon me käytämme metsien hiilen sidontaa hyväksi hiilen varastoinnissa ja miten paljon me sitten tuotamme puutuotteita ja vähennämme sitten hiilen varastoja sieltä metsästä. Ja tämä kysymys koskettaa meitä jollain tavalla meitä kaikkia, koska Suomi pyrkii vähentämään hiilipäästöjä ja pyritään hiilineutraalisuuteen vuoteen 2035 mennessä. Sahateollisuudessa ja sellun tuotannossa syntyy Suomessa runsaasti erilaista purua, kuorta, haketta ja puupohjaisia jäteliemiä. Ja näitä sitten poltetaan isoissa kattiloissa energiaksi. Ja Suomen energiantuotannosta jopa yli neljännes tulee tällaisesta puupohjaisesta biomassasta. Eli samoin kuin fossiilisilla polttoaineilla, niin myös puuta polttaessa syntyy hiilidioksidia, jolla on ilmastoa lämmittävä vaikutus. Toisaalta, jos me taas käytettäisiin vähemmän metsiä, niin jouduttaisiin todennäköisesti turvautumaan enemmän fossiilisiin polttoaineisiin energiantuotannossa. Kasvihuonekaasupäästöjen lisäksi teollisuudessa ja erilaisissa polttoprosesseissa syntyy myös pieniä tuhka- ja nokihiukkasia sekä erilaisia reaktiivisia kaasuja, jotka ilmakehässä voi muodostaa niin sanottuja sekundäärisiä aerosolihiukkasia. Näiden aerosolihiukkaspäästöjen vaikutuksia ilmastoon tunnetaan vielä kuitenkin varsin rajallisesti. Ja riippuen niiden ominaisuuksista, niin niillä voi olla joko ilmastoa lämmittäviä tai jäähdyttäviä vaikutuksia. Kummankaan tyyppiset hiukkaset eivät ole hyviä ihmisten terveyttä ajatellen. Erityisen ongelmallisia hiukkasia ovat epätäydellisen palaamisen yhteydessä muodostuvat mustahiilihiukkaset, jotka absorboivat auringon valoa ja niillä on näin ollen ilmastoa lämmittävä vaikutus. Ja näitä mustahiilihiukkasia muodostuu erityisesti kotitalouksien tulisijoissa ja pienkattiloissa. Jopa yli puolet mustahiilestä tulee pienpoltosta. Lisäksi muita merkittäviä pienpolton lähteitä syntyy liikenteessä sekä tietyissä teollisuusprosesseissa. Ilmastonmuutoksen hillintä ja biotalouteen siirtyminen Suomessa lisää metsäpohjaisten tuotteiden ja energian käyttöä. Tähän mennessä biotalouteen siirtymisen osalta ei ole huomioitu hiukkaspäästöjä, joilla on merkitystä sekä ilmaston että ympäristöterveyden kannalta. Ja tämän takia onkin erittäin tärkeää, että näiden hiukkaspäästöjen erilaisuuksia ja samanlaisuuksia verrataan sitten näiden tuotantoprosessien välillä. Tämän hankerahoituksen avulla meillä on ensimmäistä kertaa mahdollisuus päästä yhdistämään metsien elinkaaritutkimusta ja teollisuuden päästöjä selvittävää aerosolitutkimusta yhteen. Ja hankkeen tavoitteenahan meillä on katsoa sitä biotalouteen siirtymistä ja miten se voidaan tehdä ilmastollisesti ja ympäristön kannalta järkevästi, kun metsäbiomassalla korvataan fossiilispohjaista tuotantoa ja fossiilista energiaa. Tässä tieteiden välissä kärkihankkeessa me lasketaan aerosolihiukkasille päästökertoimet sekä metsäpohjaisissa että fossiilispohjaisissa tuotantoprosesseissa. Eli nämä päästökertoimet yhdistetään metsätuotannon elinkaarilaskentaan, jonka avulla voidaan verrata sitten metsäpohjaisen tuotannon ja fossiilispohjaisen tuotannon hiukkaspäästöjen eroja ja yhtäläisyyksiä. Hanke on ollut merkittävässä roolissa, jotta ollaan voitu yhdistää tieteiden välistä yhteistyötä. Ja hanke on aloitettu nyt 2021 alusta ja alustavia tuloksia on odotettavissa syksyllä 2021. Tuukka, sä oot joskus sanonut, että teatteri on yhteiskunnan peili. Niin nyt kun sovelletaan tätä viisautta korona-aikaan, niin miten sä näkisit, miten tää pätee nyt? Niin se tietysti on, että kun nyt ei ole olette esimerkiksi teatteria ollut, mutta että kun on välillä näitä tämmöisiä ikäviäkin heittoja tullut, että menkää oikeisiin töihin, niin kyllähän se kuulostaa niin kuin, kyllähän se kuulostaa aika julmalta. Mutta se, että kyllä niin kuin, ihan kulttuuri niin kuin siinäkin, että kun miettii, että mitenkä niin kuin, tätä kansallista identiteettiä, että
mikä merkitys kulttuurin kulta-ajalla on ollut sille. Ja mikä merkitys sillä on koko ajan, kun tämä muuttuu tämä yhteiskunta. Eihän Suomi ole enää sama Suomi kuin 1900-luvun alussa. No ei. Niin, että tämäkin niin kuin monikulttuuristuu, koko ajan muuttuu, niin se identiteettikin muuttuu. Ja jos meillä ei ole kulttuuria, niin se on niin kuin, että se voisi vaan sanoa niin kuin ehkä, että niin kuin yhteiskunnan peili tässä on nimenomaan ne ajovalot, jotka ohjaa meitä sillä pimeässä niin kuin oikein, mutta sivistää meitä, luo sitä pohjaa sille niin kuin terveelle demokratialle ja inhimilliselle niin kuin älykkyydelle. Että, Vertailu on aina tylsää. Ja ei tee oikeutta kenellekään, mutta bruttokansantuotteesta 3,3% 135 000 ihmistä musiikkiteollisuuden, tapahtumateollisuuden, kulttuurin parissa. Tosi paljon oikeita töitä, jotka tuo nimenomaan valtion kassaan rahaa ja sitten se tulee moninkertaisena takaisin. Sitten tekisi mieli kysyä tietenkin, että 14 kuukautta korona pannaa. Mitä me oltaisiin tehty ilman musiikkia, kirjoja, televisiota tai elokuvaa? No, te olette kuulle sellaisia, te olette tunnettuja näyttelyitä, mutta olette myös improvisaattoreita, niin mä ajattelin, että mä pistän teidät nyt oikeisiin töihin tänään. Hyvä. Otatteko te haasteen vastaan? Joo. Okay. Vähän niin kuin flora ja faunan hengessä, luontoteemassa ollaan. Me ollaan Vanajanlinnan takapihalla. Tuukka on soidintava fasaani. Elämänsä tunnoissaan rintarottingissa täällä soidintelee. Mutta kappas, kun hän on niin hormonipäissään, ettei huomaa, että yhtäkkiä siellä kannolla onkin kettu, eli Karoliina. Ja nyt tilanne on se, että Tuukan eli fasaanin on jotenkin pyrittävä puhumaan tuo kettu repulan ympäri, että hän ei söisi sinua, vaan jonkun muun täällä Vanajanlinnan ympäristössä. Katsotaan, miten käy. Ja lopulta kettu sitten päättää, että lähteekö hän tiehensä vai pistääkö sinut suuhunsa. Olkaa hyvä. Ai. Ihana ai. Tuoksu. Kuka siellä tuoksuttelee? Kyllä minä tiedän, minun höyhenpeitteeni on aivan ylivertainen ja miellyttää. Haistan testosteronin. Haistan veren sykkivän kaulasuonessa. Hei. Päivä. Mitä sanoit, että haistat? Haistan karvaisten kaveriani upean kiihkeän testosteronin tuoksun. Joo, se onkin semmoinen testosteroni, että ihan näetkö, kun pörhistyn näin. Tämä pörhistytte. Minä pörhistyn, olenkin aika testosteronin voimissa, että minähän saatan nokkaista sinulta nenään irti, jos sinä lähemmäksi tulet. Minä menen tuolle selkäpuolelle. Saanko katsella upea sulkapeite tänne selän puolelta? Jos minä vähän sivelen ja kokeilen, että kuinka hyvässä lihassa te olette. Ai voi, kun minä olen aivan tämmöinen, ihan vaan, ei ole lihaa ollenkaan, kun on vaan niin kuin luuta ja nahka. Eilisen teeren poika. Niin tuossa. Niin, se on tietysti fasaani. Niin. Et ajatellut fasaanipaistiksi ryhtyä? No en ajatellut, onhan sekin mahdollisuus, mutta kuule, tuossa kun minä tuolla Vanajanveden rantaa kävelin, niin minä näin siellä oli... Vähän kokeilen tuossa kuitenkin. Minä näin siellä oli oikein pullea lohi. Pullea lohi siinä. Lollea puhi. Rantaa eksynyt. Näytti jo olevan pyöryksissä, että varmaan olisi parempi hänelle. Kuule, kun minä olen aivan nälästä pökertynyt, voisitko kertoa minulle, kun kettuhan minä olen, päivä unohdin, kun esittäytyä, että pidänkö minä lohesta? Voi. Pidänkö? Pidät. Lohen rasva sisältää omega-3 ja D-vitamiinia ja kaikkea ihanaa poronsarvi. Jauhetta. On syönyt se lohi, näin. Ai, niin. Eikä antibioottiakaan ole. Ei ole Vanajanvedessä yhtään antibioottia. Näyttäisitkö sen kalapaikan? Joo. Joo. Tottahan toki. Tästä vain suoraan rantaa pitkin. Alas. 3 kilometriä. Sitten siellä on 3 kilometriä. Sitten siellä on 6 ja sen vieressä koivu. Aivan. Siellä ne moskii. Joo. Kiitos. No niin. Kiitos tästä. Kokemuksia neuvosta.
ja fasaani pelastui. Mahtavaa, kiitos, tämä oli loistavaa. No nyt pääsitte oikeisiin töihin. Kyllä, kyllä. Hei, kiitoksia Karolina Blackburn, Tuukka Huttunen, kiitoksia, että pääsitte käymään kylässä. Ja oikein hyvää kesää. Kiitos samoin. Kiitos samoin. Tämän taiteen inspiroimana mennään eteenpäin. Ja niin kuin ollaan tässä kuultu ja nähty, taide pitää meidät elävänä. Ja se on tietenkin tärkeä osa meidän kansallista identiteettiä. Ja Suomen huipulla Nuorgamin kylässä Anna Näkkäläjärvi-Länsmän pitää oman sukunsa perinteitä yllä joijun kautta. Olen saamelaismuusikko Anna Näkkäläjärvi ja kuulun Näkkäläjärvi ja Makka sukuihin, saamelaissukuihin. Nyt kun olen tutkinut näitä joikuja, niin tosi hienosti tulee tavallaan tässä perinteessä esille just tämä saamelaiskulttuurin tosi tärkeä arvo, eli sukulaisuus ja suku ja siihen kuuluminen. Ja olen tehnyt sellaista sukupuuta ihan niin kuin aika pitkällekin ja merkinnyt sitten sinne niitä joikuja, mitä on löytänyt arkistosta ja pyrkinyt niin kuin hahmottamaan sitä, että minkälaista se on ollut se joikutyyli, joikumurre juuri tällä alueella näiden sukujen keskuudessa. Ja tästä on tullut tosi mahtava matka tavallaan niin kuin omiin juuriinkin, että on niin kuin jotenkin hahmottaa paljon paremmin sen oman sukupuun ja niitä suvun vaiheita, että on niin kuin tosi onnellinen, että nämä joijut johdatti minut tämän asian äärelle. Lapin maakuntarahaston myöntämällä apurahalla on ollut todella iso merkitys tälle minun työlle. Olen pystynyt jatkamaan tätä tutkimusta ja syventämään vielä tätä niin kuin näkemystä ja etsimään juuri näitä uusia aineistoja ja liittämään niitä tähän aikaisempaan löytämääni materiaaliin. Ja tämä on just mun mielestä semmoista työtä, mikä tarviikin aikaa, semmoista niin kuin hiljaista etenemistä. Joikuperinne Itä-Enontekiöllä ja varmasti monella muullakin alueella on tosi hauraassa tilassa, koska se ei välttämättä enää perheissä ja suvun keskuudessa siirry tämmöisenä niin kuin perimätietona, suullisena perintönä sukupolvelta toiselle. On siis tosi hienoa, että on näitä arkistoäänitteitä kuitenkin niin kuin siitä muistuttamassa, että minkälaista se on ollut se perinne silloin joskus aikanaan. Nykypäivänä joikua varmaan opitaan eri tavalla kuin aikaisemmin. Et sitä voi oppia niin kuin vaikka kuuntelemalla CD-levyjä tai just arkistonauhoja tai nykypäivänä ne keinot on varmasti ihan erilaisia. Ja mä uskon myöskin, että siihen tarvitaan varmaan vähän sellaista ekstra panostusta, että sitä niin kuin voi oppia tässä niin kuin nykypäivän elämässä. Nyt kun toimin musiikin opettajana tai joijun opettajana, miten se halutaanko määritellä, niin on ihan tosi hienoa silleen ja huikeeta ajatella sitä, että sitten niin kuin minun kautta se perinne siirtyy eteenpäin taas ja minun lasten kautta tietysti. Voitan pikku tuokko jounnöin, no. No, voitan suomaa keura jo, no, voitan pikku tuokko jo, no. Nyt jo yli vuoden kestänyt koronapandemia on koetellut meitä kaikkia tavalla tai toisella, mutta erityisen haastavaa se on ollut nuorille. Tällä hetkellä näyttää vähän valoisammalta, joten toivotaan parasta. Mutta millä mielin nuoret katsovat tulevaisuuteen? Kymenlaakson rahaston Maskin takaa-hankkeessa kuultiin kymenlaaksoisia nuoria. Käydään katsomassa, mitä
he sanoivat. Mulle nämä poikkeusolot on tehnyt aika tyhjän olon ja semmoisen olon, että ei oikein ole mitään mitä odottaa innoissaan tulevaisuudelta. Selviytyminen poikkeavassa arjessa on, no, se on selviytymistä. Ennen koronaa mun päivät oli tosi täysiä. Mä lähdin aamulla aikaisin kouluun ja sen jälkeen menin yleensä musiikkiopistolle. Siellä soittojuttujen jälkeen tulin myöhään kotiin ja sitten taas uudelleen aikaisin aamulla kouluun. Poikkeusaikana mun arki on pääsääntöisesti sitä, että mä oon kotona. Käyn päivisin ulkona, teen koneella hommia, teen koulutöitä koneella. Nyt poikkeusaikana opiskelu on ollut aika erilaista ja välillä tosi haastavaa, että meillä on kaikki tunnit ollut etänä ja siinä ei niinku saa opettajilta semmoista samanlaista niinku tukea ja apua, mitä saisi sit koulussa. Ja on se ollut aika raskasta välillä. Opiskelu on lähinnä Teams-puheluita ja tehtävien tekoa yksin. Tuntuu välillä, että on tosi laiska, vaikka olisi tehnytkin kouluhommat, koska sä et tosiaan liiku minnekään. Jos etäopetus jatkuu vielä pitkään, niin mä luulen, että jotkut kurssit saattaa tuottaa mulle vaikeuksia tulevaisuudessa. Korona-aika saattaa vaikuttaa mun tulevaisuuteen sillä tavalla, että mun valmistuminen myöhästyy, jos tää jatkuu tästä vielä hirveän pitkään. Eniten turhauttaa ja harmittaa ehkä se, että on sellainen tietynlainen epätietoisuus. On vähän vaikea suunnitella mitään, että mullakin on tällaisia pianoesiintymisiä, konsertteja, niin ei oikein tiedä, kun harjoittelee kappaleita, että mitä varten niitä harjoittelee, kun onko konsertteja ja milloin pääsee kouluun ja tällä lailla, että se on ehkä kaikissa sellaisiin turhauttavin asia. Ihmissuhteisiin poikkeusaika ei ole sinänsä vaikuttanut mitenkään, että ehkä lähentänyt. Että soittelee porukoilla useammin ja sitten tietty puolison kanssa viettää enemmän aikaa. Poikkeusaikana hyvistä ystävistä on tullut kyllä entistäkin tärkeämpiä. Poikkeusajassa hyvät puolet on se, että on pystyn keskittyä perheeseen täysin. Se on ollut kaikkein sellainen tärkein. Ja on niin kuin oppinut sen, että se perhe on todella tärkeä, että siitä kannattaa pitää kiinni. Koronapandemian myötä mua on alkanut ahdistaa se ajatus, että kun isovanhemmat on nyt aika lyöty syrjää tästä tämänhetkisestä elämästä, niin ehinkö mä viettämään heidän kanssaan tarpeeksi aikaa ja ottamaan sen menetetyn ajan takaisin sitten pandemian jälkeen. Koronarajoitukset on muuttanut omaa arkea ainakin niin, että töitten tekeminen ei ole siinä mittakaavassa ollut sallittua, mitä on normaalisti tottunut ja on tosi paljon viettänyt aikaa kotona. Niin työn kuin opiskelujenkin takia. Koronapandemia on aiheuttanut ainakin oman alan yrityksille sitä, että joutuu kehittelemään paljon uusia ideoita, miten pyörittää yritystä. Ja se on ollut sitten mukava itsekin päästä siihen innovointiin mukaan. Jos pitää miettiä hyviä puolia tässä poikkeusajassa, niin sanoisin, että olen alkanut löytää uusia puolia ja taitoja itsestäni. Mä oon alkanut harjoittelemaan kitarasoittoa ja mä oon alkanut tykkäämään siitä. Tällä hetkellä mä haaveilin aika arkisista asioista, että nyt päästäis oikeesti takas kouluun. Ja mä haaveilin siitä, että ensi kesään pääsis oikeesti olemaan kavereitten kanssa ja tekemään kaikkia kivoja juttuja. Ne pienet asiat, mitkä nyt on rajoitettu, niin musta tuntuu, että mä haluan ihan kaikista eniten ne saada takaisin. Mä toivon, että tämä koronapandemia ei kestäisi kauhean montaa vuotta, että joskus päästäis elämään niin sanotusti sitä normaalia elämää. Uskon korona-ajan vaikuttavan tulevaisuuteen positiivisesti. Puhuttiin yhden tapahtuma-alan kollegan kanssa, että jos tästä Juman kautta selvitään, niin sitten kyllä selvitään kaikesta muustakin. No niin, nyt me ollaan saatu studioon yksi nuorista, 10 nuorista, joka osallistui Kymenlaakson rahaston Maskin takaa-hankkeeseen. Kaisa Eriksson, tervetuloa. Kiitos paljon. Sä oot Virolahdelta ja nyt oot täällä Hämeenlinnassa, niin miten on kevät mennyt? No kevät on mennyt ihan hyvin. Vähän kiirettä pitelee. 2 viikkoa, niin alkaa kesäloma ja koe viikko tuossa kolkuttelee, mutta ihan hyvin on mennyt. Tavallaan ihan normaali arki on, mutta kuitenkin yli vuosi on ollut tätä koronapandemia-aikaa ja sä osallistut tähän Maskin takaa-hankkeeseen, niin lähdetään ihan siitä, että minkälainen kokemus tämä oli? No todella mielenkiintoinen, että mä en ole tämän tyylisissä hankkeissa ikinä ollut, että oli uusi kokemus, mutta oli ainakin tosi avartavaa olla tällaisessa mukana ja se pisti pohtii itsekin sitä omaa asemaa ja että millaista se arki sitten oikeasti on. Ja musta on hienoa, että tällainen hanke on pistetty pystyyn. Tässä on mun mielestä hieno ajatus taustalla ja oli hienoa, että sain olla mukana myös tässä. Minkä verran sä oot koulukavereiden ja ystävien kanssa käsitellyt tätä korona-aikaa?
No kyllä mä oon jonkun verran ja siinä on parasti just se, että on niin paljon sitä vertaistukea sit kumminkin kavereista, mutta kyllä tämä on tuntunut sillä lailla tosi vaikealta, varsinkin just se etäkouluaika. Että jotenkin tietyllä lailla siinä on niin yksin, vaikka sit saa sitä vertaistukea, mutta kyllä me ollaan paljon juteltu siitä ja jaettu. Ja se on ollut kyllä tosi iso apu, että on ollut ne kaverit kuitenkin siinä. Oletko sä huomannut, kattonut tuttuja koululaiskavereita, niin että siinä on ollut eriäväisyyttä, että miten ja missä asemassa nuoret on siihen koronarealismin keskellä? No kyllä varmaan joo. Ja sitten jos on esimerkiksi vaikka oppimisvaikeutta tai muuten vaikeutta, niin sitten se, että sä oot etäkoulussa, niin se voi olla paljon vaikeampi asemalla sulla sitten, jos muuten se koulu olisi helppoa. Et se jotenkin niin sopii eri ihmisille eri tavalla. Ja ihan muutenkin se, että millaisissa lähtökohdissa sä oot, niin kyllä mä uskon, että sillä on tosi paljon vaikutusta ollut. Ja sitäkin ollaan paljon pohdittu. Ja sille itse mä koen, että mulla on ihan hyvä asema, että mulla jotenkin koulu on ollut helppoa ja on kaikkea muutakin, mitä on pystynyt tehdä, mutta ei kaikilla ole sitä samaa tilannetta. Miten te näette tällä hetkellä sen tilanteen, kun on vähän valosampaa ja ehkä nyt on rokotukset tepsiä ja ehkä tää tästä, niin ootko huomannut itsessäsi, että on muuttunut se fiilis tätä myötä? No kyllä joo, ja jotenkin kun kesä on tulossa ja kuitenkin niin kuin nyt näyttää valosammalta, niin on jotenkin usko kasvanut tähän ja että kyllä tämä tästä vielä paremmaksi muuttuu, niin kyllä se yleinen niin kuin tunnelma on tässä kevään myötä nyt mun mielestä noussut ihan selkeästi parempaan suuntaan ja toivottavasti se pysyy myös tässä, mutta ihan selkeästi nyt on tapahtunut sellainen muutos siinä fiiliksessä, yleisessä sellaisessa asenteessa nyt. Viime vuonna oli ensimmäinen koronakesä niin sanotusti ja se oli parempia. Toivottavasti tätä kesää ei tarvitse kutsua koronakesäksi. Mitä sun kesässä on luvassa? Tulevassa siis. Joo. No mulla on kesätöitä tiedossa ja sitten hevoshommia on ja toivottavasti pääsis myös näkemään kavereita ihan nauttivan kesästä ja lämmöstä, mutta pääsääntöisesti kesätöitä on luvassa. Mitä sä teet töiksestä? No mä oon nyt tällaisessa pihatyöpalvelussa, eli nurmenleikkuu tai muita pihatöitä ja se on vähän tällaista keikkahommaa. Mutta sitten se on omalla tavallaan sosiaalista, että jos on ystävien kautunut pitää niinku etäyhteyksien yhtä, niin nyt pääsee sitten kontaktiin. Niinpä. No minkälaisia, jos niin oletteko te jo suunnitellut friendien kanssa, että mitä te sitten teette, jos te saatte vapaasti ruveta tavallaan niinku näkemään toisianne ja viettää sitä arkea? No kyllä varmaan lähettäisiin jonnekin keikalle tai konserttiin, jos järjestettäisiin, toivottavasti mahdollisimman pian pääsisi tällaiseen. Ja jonnekin matkalle ehkä ulkomailla olisi kiva lähteä kavereiden kanssa. Ja ylipäätänsä nauttii siitä, että nyt saa olla kavereiden kanssa. Se olisi ihan parasta. Hienoa, jatketaan näistä teemoista ihan kohta. Taide on ollut monille henkireikä koronapandemian aikana ja sitä se on myös keuruulaiselle Aino Lappalaiselle. Hyvä. Taas hyrjän hyvin selviä tästä, mutta miksi sä yhdistät nämä? Ehdottomasti jotain poikki, eikö niin uutta? No, Meri on aika tarkka opettaja, mutta ei sillä ole ilkeä opettaja, vaan semmoinen, että se sanoo kovasti, mutta kivasti. Sulla on vielä tätä kiire, jätä niin kuin ilmaa jokaisen nuotin väliin. Hyvä. Se on parasta tämä into hänessä. Hän eläytyy asioihin ja vielä esityksen hetkellä sen huomaa, että hänellä on joku sellainen, sanoisinko karisma, että häntä kuunnellaan. Että se on aina elävää soittoa. Pienenäkin aina odotin niitä viikon soittotuntipäivää ja se oli sellainen viikon koko kohta ja itse asiassa se nytkin kyllä on. Meri on ollut mulle pianon kannalta ja ihan kyllä muidenkin juttujen kannalta tosi tärkeä.
se on varmaa, että hän voi hankkia siis musiikista ammatin itselleen, mutta missä muodossa, niin se on kummallisesti kiinni, ei nyt voi sanoa onnesta, mutta elämässä aina aukeaa yhtäkkiä semmoisia mahdollisuuksia, että mihin tarttuu, mihin suuntaan lähtee, että tulee semmoisia valinnankin hetkiä. Mä olen varma kyllä, että Aino niin kuin kuuntelee, sanokaamme, sisäistä ääntä. Kulttuuriraaston Keski-Suomen apuraha on ollut Ainolle kuin onnenpotku. Se on meidän viisilapsisessa perheessä mahdollistanut sen, että Aino on päässyt Kuopion konservatorion opiskelemaan. Hän on päässyt matkustamaan ympäri Suomea osa esiintyessään nuorten pianoakatemian jutuissa. Ja hän on päässyt osallistumaan Raudaskylän mestarikursseille. Ja sitten hän pääsi myöskin Tallinnan kisoihin osallistumaan ja sai sieltä Keski-Suomelle ja Suomelle hakea sitten palkinnon. Täällä on välillä stakaatto ja välillä ei. Nyt sä soitat semmoista siltä väliltä, että se ihan hipasee vaan. Ala vielä alusta. Mä haluaisin aikuisena jonkun ammatin, joka liittyy pianoon. Haluaisin ehkä opettaa tai ainakin soittaa pianoa siinä ammatissa. Ja se on ollut mun haave jo oikeastaan tosi pienestä lähtien. Jos mä asuisin täällä lähellä meriä ja kaikkia, mitä mulla on nyt pieno jutut ollut Helsingissä jo pitkään, niin se olisi tosi kiva juttu. Syksyllä mä oon pyrkinyt Helsinkiin musiikkilukioon, toivottavasti mä pääsen sinne. Ja nyt, sen pituinen se. Tää on ihan semmoinen, että siitä saitte, eikö totta? Tervetuloa lähetykseen mediakasvattaja Viljami Tabel. Sä oot vetänyt Hämeen maakuntarahaston tilaamaa hanketta Minun kasvoni, verkon mahdollisuudet ja vaarat. Mistä siinä on kysymys? No, kysymyksessä on mediakasvatushanke, jossa mä kierrän kouluilla pitää 7-luokkalaisille mediakasvatuspajoja. Ja tarkoitus on vähän ehkä tutkiskella sitä omaa roolia median käyttäjänä. Tehdään analyysiharjoituksia ja mietitään, että minkälaista aikaa se median käyttö pitää sisällä. No, minkälaista vastakaikua on tullut 7-luokkalaisilta? Kyllä 7-luokkalaisilta on tullut tosi hyvä vastaanottoa. Ja itse tykkään kaikkein eniten semmoista hetkistä, missä tapahtuu semmoista vähän niin kuin silmien aukaisua ja semmoista niin kuin uusia ajatuskulmien heräämistä. Että kaikista kivointa on silloin, kun huomaa, että joku juttu, mitä käydään läpi, niin pistää ajattelemaan ja miettii omaa tekemistä. Aika usein mietitään, että oma käyttö on enemmän hyötykäyttöä, mutta sitten kun lähdetään analysoimaan, niin huomataan, että siellä onkin yllättävän paljon viihdekäyttöä. Eli hyötykäyttö, viihdekäyttö, niin tosi mielenkiintoinen kysymys. Eli tavallaan asiat, jotka on, voi olla ihan täysin passiivista. Katsellaan kissavideoita, kuola valuu vähän suupielestä. Eli tunnistan. Kaikki varmaan tunnistaa. Eli ihan täysin niin kuin rentoutus, rauhoittumiskäyttöä. Tai sitten esimerkiksi on uuden taidon opiskelemista. Eli käytetään omia harrastuksien tukemiseen tai etsitään joku tekniikka tai tehdään jotain semmoista, mikä motivoi ja inspiroi itseään. Mites Kaisa, miten tunnistat itsesi? Oletko älypuhelimen hyötykäyttäjä ja viihdekäyttäjä siltä väliltä? Minkälainen suhde sulla on älypuhelimeen? No kyllä, varmaan sekä että paljon. Mä just älylaitteella niin seurailen muiden vaikka julkaisuita, julkaisen itse. No kyllä sitä tulee katsottua ihan vaikka sarjoja ja just sitä sen tyylistä, että ihan vaan rentoutuu ja ottaa irti jotain kaikesta muusta, mutta että kyllä varmaan on aika sekä että näitä molempia. Miten sä näet nuorilla, että minkälainen se kenttä on, missä ne tällä hetkellä on tekemisissä päivittäin yksin ja kavereiden kanssa? Niin, eli mun mielestä on kiva miettiä, että miten tämä mediakulttuuri on muodostunut tämmöiseksi, mitä se on muodostunut. Eli äitit ja isät on saanut tapakasvatusta mummalta ja papalta. Eli kerrotaan, miten pöydässä pitää olla veitsi toisessa kädessä, haarukka toisessa, hattu pois päästä, ei olla kengät jalassa sisällä. Mutta sitten tavallaan älylaitekulttuuri on vähän semmoinen, niinku, että nyt on nämä laitteet ja äiti, mäkin haluan kaikilla muilla meidän koulussa ja äiti on okei,
että nyt mennään mummolaan, olkaa hiljaa takapenkillä, tuossa on pädi teille. Lapsi tuhertaa itkua rattaassa, niin iskä heittää kännykän ja no tutti tai kännykkää. Mutta tarkoitan sitä, että me ei olla pystytty olemaan tarpeeksi nuorille ja lapsille tukena siinä, että mediakulttuuri olisi muodostunut jotenkin ikään kuin ryhdikkäämmin tai järkevämmin, mitä se on. Aika paljon sitä laitteen käyttöä määrittelee kaupalliset voimat ja vertaispaine. Eli laita snappi, kun mullakin on. Mä laitan sulle viestejä WhatsAppissa, kun kaikilla kavereilla on se. Kato YouTubesta tämä video. YouTube suositteli mulle tätä. Kato vielä toinen. Algoritmi kertoo, että nämä pitää katsoa. Ja tavallaan nuorille ei ole semmoista niin kuin määränpäätä, että mitä se käytön pitäisi olla. Että jos mä kysyn vaikka koulussa, että mitä käytön pitäisi olla, niin joku sanoo, että no 50% hyötykäyttöä, 50% viihdekäyttöä. Joku sanoo, että 100% hyötykäyttöä. Se on pelkästään sitä varten se laite. Ja sitten kuitenkin kaikilla on about 80% viihdekäyttöä laitteella. Miten toi, puhu tuosta, niin kun, no algoritmit on yksi juttu, mutta sitten se vertaispaine ja minkä verran huomannut, että se, että mistä puhutaan koulussa, niin vaikuttaa ihmisten ja nuorten tuohon älypuhelimen käyttöön? No kyllä varmaan aika paljon just sellaista, että jos joku ihminen on vaikka just vaikka Snapchatissa, niin paljon puhutaan, että hei, että lataa siekin tää ja niin kuin tämän tyylistä, että on paljon sitä sen tyylistä. Kun sanotaan, että tämä diginatiivi on yksi, hashtag diginatiivi on tämmöinen päivän sana, mistä paljon puhutaan, eli osaa täysin operoida suvereenisti tuolla netin maailmassa niin teknologisesti, mutta meneekö tässä helposti sekaisin se, että on teknologia, osaa käyttää laitteita ja se, että ymmärtää, miten se maailma toimii? Kyllä joo, siis siinä on ihan merkittävä ero, että joskus saattaa olla, että vanhemmat ajattelee sillä tavalla, että me ei voida osallistua tähän maailmaan, koska me ei olla niin diginatiiveja. Vaikka todellisuudessa diginatiivius saattaa tarkoittaa sitä, että ollaan tosi suvereneja just Snapchatissa ja niissä sovelluksissa, mitä itse käytetään. Mutta sitten esimerkiksi sähköposti tai Google saattaa olla ihan niin kuin täysin tuntemattomia tai tosi hämärän peitos. Että sähköpostin liitetiedosto saattaa olla, sanotaan nyt vaikka 7-luokkalaiselle, niin hankala asia. Niin sitä ei arjessa tarvii. Kun niin, minkä on ihmeen takia kukaan lähettäisi niin kömpelöllä formaatilla mitään? Miksi laita snapis viestiä? Että sehän on tosi hidasta, joudut kirjautuu johonkin. Mä joka päivä laitan sen liitteen. Ja kyllä mäkin töissä. Hyvä tiedä, minkä näköinen Snapchat on. Kyllä. Minä olen niin vanha jo. Kyllä. Mutta tavallaan sit usein unohtuu se, että tavallaan se sisältö ja se, mitä sen laitteella tehdään, niin mun mielestä siis kaikista tavallaan niin herkullisin kohta olisi semmoinen tavallaan esimerkki siitä, että opettaja pukkaa pädikärry luokan ovesta sisään. Ope nostaa kädet ylös ja sanoo, että mä en tiedä noista laitteista mitään, mutta me tehdään niillä äidinkielen esitelmät. Äidinkielen esitelmässä pitää olla hyvä johdanto, pitää olla hyvin käsitelty aihe, hyvä rakenne ja hyvä loppuyhteenveto. Selvittäkää itse, opettakaa toinen toisille, miten laitteet tehdään tai miten laitteet toimii. Sitten joku kysyy, että mistä löytyy sepia-filtteri, niin ope sanoo, kato Googlesta, tuu tuohon taululle näyttää koko luokalle. Et opettaja keskittyy vain siihen sisältöön, siihen, että se äidinkielen esitelmä on oikeasti äidinkielen esitelmä. Mm-hmm. Ja diginatiivit pääsee näyttää sit omaa osaamistaan sillä, että ne käyttää laitteita suvereenisti. Miltä tämä kuulostaa Kaisasta? No kyllä yllättävän tutulta, että kyllä meilläkin on paljon vaikka tunneilla, just jos tehdään niin vaikka tietokoneilla, tableteilla jotain, niin kyllä se on saattanut olla joskus sellaista, että opettajalle ei ihan hirveästi ole sitä sellaista niin kuin tietoa, että kuinka tätä nyt lähdetään tekemään, että paljon neuvotaan toinen toistamme ja melkein jopa opettaja kysyy oppilalta joissain tilanteissa neuvoa. Että kyllä se helposti, tai monta kertaa on ollut tällaisia tilanteita. Mm. Eikö tämä vuorovaikutus ole tavallaan hyvä? Siis mun mielestä on ihan loistavaa, että se vaatii tavallaan opettajalta semmoisen, niin kuin, että pystyy laskeutumaan sellaisesta vanhan kansan auktoriteettiasetelmasta. Ope voi sanoa, että en mä tiedä, että ottakaa selvää, opitaan yhdessä. Ja oppilaat, neuvokaa mua, please. Mutta kyllä joskus näkee vielä vastustusta, että opettajat, että minä en osaa niitä käyttää, niitä ei meillä käytetä. Et sitäkin tulee valitettavasti joskus vastaan. Palataan vielä noihin oppilaisiin, 7-luokkalaisiin, joita sä oot kohdannut tämän hankkeen tiimoilta, niin onko sieltä tullut selvää viestiä meille kalkkiksille ja vanhemman sukupolven verosta, että miten me voitaisiin oppia tämän? Joo, kyllä nyt on tullut mielenkiintoisia oppilaita.
oppilaat on myös välillä vähän huolissaan vanhempien median käytöstä, että kun iskä pelaa aamulla 3 vaikka sen pitää 6 herätä töihin. Kyllä tätä on ilmassa jo. Ja sitten mun mielestä tosi mielenkiintoinen on tämä, että miten seiskat toimis ikään kuin mediakasvattajina omille pikkuvelille ja omille pikkusiskoille. Eli sieltä löytyy mun mielestä konservatiivisempaa otetta kuin mitä vanhemmilla nykyään löytyy. Mitä tarkoitat sillä? Tarkoitan sitä, että siellä on esimerkiksi tämmöisiä, että ruutuajat pitää olla puhuttu selväksi ja ne on tiukkoja, niistä pidetään kiinni. Ja sisällölliset rajaukset ja ikärajat on tosi tarkkoja. Eli nykypäivän 7-luokkalaiset niin toimis ryhdikkäämmin mediakasvattajina kuin ehkä mitä heidän omat vanhemmat on toivonut. Kaipaisit sä sun koulutuksen osana enemmän tämmöistä mediakasvatusta, joka on tosi kovasti kiinni tässä niin kuin älypuhelinkulttuurissa ja nettikulttuurissa? No kyllä se voisi olla tosi niin kuin hyödyllistä. Ja se on niin kuin tätä päivää, siinä niin kuin niin eletään, niin kyllä mä koen, että se on tosi tärkeää. Et joo. Mites Viljami, nyt kun, miten projekti jatkuu tästä eteenpäin? Projekti jatkuu tässä eteenpäin 3. vuotta, eli lähdetään keväällä taas rehtoreille lähestymiskirjeet ja aletaan koulujen kartoittaminen, mitkä tilanteet on, valikoidaan luokkiin mukaan. Tämän vuoden kierroksen teemana tulee varmaankin olla, tai hyvin todennäköisesti ole semmoinen ikään kuin kronologinen narratiivi ihmisen niin kuin koko elinkaaresta median käyttäjänä. Eli samoja menetelmiä hyödynnetään kuin aikaisempina vuosina, mutta punaisena lankana on tämmöinen koko ihmisen elämä median käyttäjä. Jos somettaa vaikka aktiivisesti jotain tietyn tyyppisiä kuvajulkaisuja, niin siitä voi tulla vaikka visuaaliselle alalle työpaikkaa tai harrastusta tai muuten vaan mielenkiintoisia asioita ja kohtaamisia. Syventää niitä intohimoja, mitä saattaa olla, tai kytkee ne osaksi, niin kuin esimerkiksi vaikka hevosharrastusta, ei varmaan pääse siinäkään somea karkuun. Ei pääse, että mäkin julkaisen paljon just hevosaiheisia julkaisuja, se on tosi niin kuin iso osa sitä koko harrastusta. Ihan, että ne hevoset on siellä tallissa, mutta jotenkin, että sieltä saa niin paljon sellaista vertaispalautetta, ja siellä on niin paljon hevosihmisiä, ihan siellä niin kuin somen kautta tulee. Se on kyllä. Se niin tukee sitä harrastusta kokonaisuudessaan. Kyllä. Oppia ikä kaikki. Hei, kiitos Kaisa Eriksson, Viljami Tapelo. Oli tosi kiva, että pääsit käymään. Ja hyvää kesää. Kiitos. Samoin sullekin. Kiitos paljon. Hyvät ihmiset, nyt me olemme saaneet lähetykseen arvovaltaisia vieraita, sillä suuri filosofi Nestori pohtii elämänmenoa yhdessä ystävänsä Rasmus Koskisen kanssa. Moikka vaan kaikille, mun nimi on tosiaan Rasmus ja tässä on mun hyvä ystäväni ja rakas työparini Nestori. Hello! No tervepä terve, ei oo suokaa pitkään aikaan näkynyt. Onks se vähän kasvanut? No ehkä vähän. No, joo, hyvä. Tämän vallitsevan tilanteen takia mä ja Nestori ei ole päästy esiintymään tosi pitkään aikaa, joten tää on meidän eka keikka moneen kuukauteen ja me ollaan molemmat vähän ruosteessa. Tai siis sä oot ruosteessa. Tai siis mä oon vähän ruosteessa. Mut miltä on Nestori tuntunut tänä aikana, kun ei oo oikein voinut käydä missään eikä nähdä edes kavereita? Tosi tylsältä. No ihan varmasti. Mutta sun elangas ei kyllä karkaan yhtään muuttanut. Ai miten niin? Vai onko sulla kavereita? No onhan mulla vaikka kuinka paljon esimerkiksi. Ai niin, onhan sulla nyt. Niin, onhan mulla sut, just niin. Mutta mulla on sulle kyllä vähän reklamaatioasiaa. Oho, no tää on uutta. No kerro ihmeessä. Mä oon joutunut olemaan kohta koko vuoden tuolla kassin kohdalla käyttämättömänä. Tiedätkö, että toi on edes vastuutonta. Toi on nukeo väärin käyttöä. No, sori Nestori. Mä lupaan jatkossa viettää sunkaan enemmän aikaa. Mulla on ollut tässä vähän kaikkea. Mulla on ollut esimerkiksi tämmönen uusi aluevaltaus, tämmönen drag queen esiintyminen, joka on vienyt mut tosi paljon aikaa. Kuka hän on? No ei se ole kukaan henkilö, vaan siis se on tämmönen taiteen muoto, jossa yleensä pukeudutaan naiseksi ja kävellään korkokengillä ja meikataan ja perukkeja laitetaan päähän ja esitetään vaikka jotain tunnettuja naisartisteja. Siis, ymmärsinkö nyt oikein, että ekaksi sä leikit nukeilla ja sen jälkeen sä vielä kokittelet alokas tyttö? No suurin piirtein noin. Siis, ihan nahtakaa! No eikö ookki? Oot tosi siistiä! Pitäis itekin karnaa kokeilla. Joo, suosittelen. Mutta asiasta kukkaruukku, näki on aloittanut uuden aluevaltauksen.
No mitäs alueita oot tällä kertaa ajatellut vallata? Naroina kirjoittaa ite viisejä. Oho, no haluaisitko sä esittää jonkun sun biisin tässä nyt meillä? Haluan. Mulla on siihen nuottikin. No missä se nuotti on? Mä tungin sen mun takataskuun. Mut eihän sulla Nestori oo ees takataskuja. No niin se sitten sujahti. No pystyisikö sä tekemään se laulu vaikka ilman sitä nuottia? Tai hei, nyt mä muistan, se onkin sun takataskussa. No eihän mullakaan Nestori takataskuja. No niin se sitten sujahti. No on mulla takataskut, huijasin. Ei noi saa tehdä, saapas. Itse olet saapas. Mut kun tää nuotti on näin pieni. No näki on aika pieni. No ihan hyvä selitys. Ja nyt Nestori esittää teille oma sanoittamansa ja säveltämänsä kappaleen, jonka nimi on Kesä meillä nyt on. Kesä meillä nyt on, ja olo on aivan mainio. Kesä meillä nyt on, ja olo on aivan verraton. Kesällä ei tarvii murehtia mistään, paitsi jos amppari tai parma pistää. Kesällä ne otetaan rennosti, ja tän laulun teille tarjosi tän Nestori. Ai suu nyrjähti. Hyvät naiset herrat, Nestori. Kiitos. Tervetuloa lähetykseen Nestori ja Rasmus. Kiitos. No miltä se tuntui vetää sitä pitkästä aikaa yhteinen show? Tosi hyvältä. Kyllä joo, siis niinku, ei muistanut, että tuntui ihan noin hyvältä. Oli jo melkein unohtanut, miltä tuntui esiintyä, mutta ihanaa, että pääsi pitkästä aikaa esiintymään. Satakunnan kulttuurirahasto on tukenut sun matkaa vatsasta puheena, mutta miten sä lähit oppii sitä varsinaista tekniikkaa? Mä en itse asiassa oikeasti sillä lailla muista. Mä muistan vaan sen, että siis ensimmäisellä, kun mulla oli ensimmäinen vatsasta puhuja keikka, koska mulla oli siis sillä, että mulla oli nukke mun suun edessä, ja aina kun nukke puhui, niin nuken pää oli mun suun edessä, ettei mun suuta nähnyt. Ja se oli mun eka semmonen, niin kun, ja sit siitä rupes pikkuhiljaa, niin kun, se on yllättävän niin kun jopa, niin kun, en mä nyt tiedä, helppoa ehkä väärä sana, mutta sillä tavalla, että sen taidon voi oppia kyllä kuka vaan, ja se on niin kun, sit vaan kun sitä lähtee, niin kun, ehkä se just sillä matkan varrella sitten vähän hioitu. Sitä kautta sitten en koe olevani mitenkään valmis tekniikan kanssa, niin kun, enkä varmastikaan tule olemaan, koska se on kumminkin, että sitä aina niin kun se voi kehittyä sillä lailla, että... Niinhän se on vähän asiassa kuin asiassa ja taiteen lajissa, että eihän siinä, ehkä se on myös osa sitä mystiikkaa ja miksi sä tykkää tehdä, että sä et ole koskaan valmis, että sä voit tulla vaan paremmaksi. Tiesitkö Rasmus muuten, että nukketeatterihan on Suomessa tosi vahvoissa kantimissa? En. Itse asiassa kyllä mä nukketeatterista tiedän. Yhteys on toistu, mutta en tiennyt, että vahvana Suomessa on. No käydään kuule katsomassa, nimittäin Turussa ennen kaikkea tehdään todella näyttäviä esityksiä ja nukketeatterin kautta voidaan myös käsitellä hyvin vakavia yhteiskunnallisia aiheita. Teitte niitä ja viskotte alas maahan. Itse vien omani maljakkoon, jotta vieraani ilahtuisivat. Ledassa, no varmaan tärkein asia on, tai isoin piilotelluin asia on seksuaalinen väkivalta. Ja sitä niin kuin siinä kierrellään ja kaarellaan. Ja sen kertomisen vaikeus ja sen asian kohtaamisen vaikeus. Ja sitten se, että se on tapahtunut se väkivalta muun sukupuoliselle ihmiselle, niin se on tietyllä tavalla siinä oleellista ja samanaikaisesti ihanasti ei oleellista. Et se, ei, niin kun, se ei käsittele muun sukupuolisuutta, vaan päähenkilö vaan sattuu olemaan muun sukupuolinen. Eli eri, niin, kaikenlaisille ihmisille voi valitettavasti tapahtua. Ja pian leda, joutsen, tunkeutuu ledaan! Ja leda huutaa! No mun mielestä tämän tyylilajin voima on se, että nuket on niin outoja joka tapauksessa, että ne ei niinku edusta mitään tiettyä yhtä ihmistyyppiä tai yhtä ihmisryhmää, kun ne ei ole itsessään niinku mitenkään erityisen sukupuolisia, eikä ne ole itsessään, niin ei ne edusta mitään, niin sitten se on musta
niiden vahvuus myöskin, niin kuin laittaa se jaetuksi. Sillä ei ole niin kuin väliä, onko se mies vai nainen vai mikä vai minkä ikäinen vai minkä maalainen, niin silloin nuo teemat ehkä korostuu sieltä vielä paremmin. Ja sitten ehkä semmoinen nukketeatterissa filosofinen asia on se, että koska ajatus on se, että sitten katsoja kokee ne tunteet hänen puolelle, koska hän ei elä itse, niin sitten katsoja ja esiintyjät niin kuin kumpikin yhdessä elää sen läpi, mitä siinä tapahtuu. Yleisö saattaa ajatella, että he on katsonut, että he on lukeneet kaikki tunteet tästä. Mutta sitten siellä niinku salaa ehkä niitä vähän niinku tuotetaan jollain muilla keinoin. Et se ei ole niinku pelkästään sitä liikettä välttämättä kuitenkaan, niin, eikä pelkästään sitä, niinku, niin, sitä ääntä. Sen saattaa huomata, mutta se ei niinku häiritse tai sitä ei välttämättä huomaa ollenkaan, että mitä siellä taustalla. Millä tavalla sitä niinku tuotetaan niitä tunteita. Suomen kulttuurirahasto, Varsinais-Suomen rahaston tuki oli meille tosi tärkeä. Meillä oli ehkä vähän muutenkin vajaa rahoitus, mutta sen lisäksi se oli jotenkin merkitykseltään tosi iso. Tämä oli tosi tärkeä projekti, tämä oli tosi hyvä projekti. Ja oli ihanaa saada ihmisille maksettua suunnilleen, niin kuin ammatti-ihmisille pitääkin maksaa. Ja varsinkin vielä, koska korona leikkasi meiltä puolet meidän katsomokapasiteetista, eli sitten meidän lipputulosaanti tipahti sen myötä. Luopuisin joutsenesta ja olisin pelkkä antiikin neito. Ei, Adele! Nimettömyys on mitättömyyttä. Te olette Leda! Minä... Täällä Nestori pääsi hyvin ansaitulle levolle ja me jatketaan juttua Rasmuksen kanssa. Sä oot tehnyt monenmoista esiintyvän taiteen parissa. Sä laulat, teet teatteria, nukketeatteria. Ja nyt sulla on, niin kuin sä kerroit tuossa Nestorin kanssa esityksessä, että sulla on uusi aluevaltais drag queen. Niin miten tää lähti käyntiin? Se lähti käyntiin. Mä olin Tampereella katsomassa tällaista. Niin kuin alun perin se on mun mielestä niin kuin jostain tuolta Lontoon Amerikan päästä tämmöinen drag-musikaali Kinky Boots, joka kertoi siis kenkätehtaasta, joka oli menossa konkurssiin. Ja sitten kenkätehdas pelastui, koska hän rupesi valmistamaan niin kuin miehille tarkoitettua drag-korkokenkiä. Ja se oli siis tämmöinen ihan hulppea musikaali. Aivan siis kirjaimellisesti mä tulin sieltä ulos sillä lailla suu auki vaan, ja mä olin ihan sillä lailla, että wow. Että niin kuin, en mä koskaan nähnyt tuommoista niin kuin osaamista niin kuin missään, että se oli ihan mahtava. Ja ehkä siitä se lähti semmoinen alkukiinnostus niin kuin drag queeni, että se niin kuin, mulla ei ole koskaan ollut ongelma minkään eri roolin hakeminen, että ei tullut koskaan semmoinen, että uskallankohan mä nyt esittää naista tai uskallankohan mä nyt meidän meikattuna julkiselle paikalle, että se ei ollut koskaan mulla, vaan 6-vuotiaana taisi olla ekan kerran, kun mä esitin, ei ole 4-vuotiaana, jotain naista ja oli siis joku tämmönen leikkiteatterikurssi joskus oli tyyliin, mä olin joku 5-6 ja siellä mä valitsin itselleni, että mä esitän tämmöstä ranskalaista jotain naista. Niin kuin, mä en tiedä, aina joku tämmönen naisten esittäminen on ollut mun mielestä jotenkin aina hauskaa. Ja sitten se niin kuin siitä mä rupesin tutkailemaan vähän, että mitä niin kuin Suomessa ihmiset, niin kuin, mitä ne niin kuin, millaista dragia täällä tehdään, kun se on jakopuolella vähän niin kuin eri. Ja sit mä niinku ihastuin, että tämähän on ihan mahtavaa ja sellaisin YouTubesta kaikki, missä oli etuliitteenä drag queen ja kaikki videot. Ja sitten siitä niinku sillä lailla rupes niinku testailemaan, että tämähän tuntuu hauskalta. Ja sitten mulla tuli sillä lailla, että mä niinku just treenailin hirveästi ja sit tuli taas semmonen vähän niinku tauko. Yhtäkkiä ei se kiinnostanut niinku ollenkaan enää sillä lailla. Tuli semmoinen pieni tauko ja sitten meni ehkä 2 kuukautta, niin sitten se bonahti vielä kovempaa. Ja sitten mä olin, että nyt tää on kyllä mun juttu. Että kun se niin kuin jäi kummittelemaan ja nyt se on niin kuin kyllä niin kuin aivan erityisen tärkeä asia minulle. Mutta ootko jutellut ystävien kanssa tästä uudesta aluevaltauksesta? Osaan. Tää on nyt ehkä tällainen, että jos katsotte, niin terveisiä.
tuskin kukaan mitenkään kauhean ihmeissään. Ei kukaan tuskin on sillä, että sä, en mä ois kyllä susta koskaan uskonut. Että jos meidän kaveri... Mä ajattelin, että susta tulee trukkikuskeen. Niin, tuskin kukaan ajattelee, että kyllä mä oon aina ollut semmonen diivamainen persona niin kuin muutenkin, että tuskin se kellekään tulee mitenkään sillä hirveänä niin kuin... Ei se nyt oletettua ole, mutta tuskin se niitä nyt mitenkään hirveä yllätystä tulee. Että kyllä se on varmaan sillä, että jaa, no, että niin kuin ihan perus. Perus Rasmuksen meininkiä. Mm. No, mennään vähän syvemmän siihen, että kun sä oot dragissä ja sä teet esitystä, on se sitten kotona tai valmistaudut nyt sitten tulevaan näytökseen, niin mitä sun pään sisässä tapahtuu? Pystytkö sä kuvailemaan sitä fiilistä, kun sä oot siinä roolissa? Ehkä semmoinen vapaus. Vapaus ja just semmoinen, että kokee olevansa just siinä, että niinku tulee semmoinen, että tää on se mitä niinku tekee ja mitä haluaa tehdä. Ja just semmoinen, niinku, että saa olla niin oma itsensä ja niinku näyttää kaikki ne semmoiset niinku tämmöiset piirteet, että ne niinku saa tuoda esiin ja olla just niinku ihan niinku, vaikka on niinku siinä niinku tota, dragissa, mutta kumminkin niinku niin sillai, saa olla just sellainen kuin on. Just siinä, niin kuin siinä. Vaikka, niin kuin, vaikka on roolissa, mutta silti kumminkin on niin kuin sillai, just niin, kuin, niin paljaana itsenään kuin vaan voi olla. Monestihan, nyt mennään hyvin filosofisiin sfääreihin täällä Nestorin innoittamana, mutta monestihan se voi olla just se pelko, että mä ajattelin, että mä haluaisin tehdä näin tai mua kiinnostaa, mutta sitten sitä ruvetaan heti miettimään, että mitä muut saattaa ajatella, vaikka me ei tiedetä, mitä ne saattaa ajatella. Niin, niin. Kyllä se. Eikä siis niin kuin, osa ei niin kuin vaan sit löydä sitä niin kuin rohkeutta. Ja osa on ihan niin kuin, jos nyt voidaan sanoa, normaaleja, että niitä kiinnostaa ne foodispelit ja tietokonepelit, eikä siinäkään ole mitään pahaa. Ei tämä tarkoita sitä, että kaikkeen pitäisi nyt olla jotain hirveitä niin kuin erilaisia, mutta jos tunnet olevasi erilainen, niin, niin kuin, anna sen tulla ulos. Älä niin kuin pidä sitä sillain sisällä. Niin ja nyt tämä on vähän klisee, että mikä on normaali, mutta kyllähän se niin totta niin on, että kuka sen määrittelee. No, niin. Me ollaan ihan yhtä normaaleita ja outoja molemmat meitä. Niin, niin jos joku sanoo, että olen normaali, niin mikä on normaalia? Niin kuin. Se varmaan muuttuu koko ajan ja riippuu siitä, keltä kysytään. Mutta sä meet kohti nyt uutta aluevaltausta tänä kesänä 24.6. juhannuksen alla. Sulla on ensimmäinen drag queen keikko. Kerros vähän siitä. No joo, tää oli vähän tämmöinen... Vähän niin kuin sattumusten kautta tapahtui Luvia, tämmöinen pieni paikka tuolla Porin lähellä. Niin tota, siellä mä olin, oliko nyt toissa vuonna, niin tällaisessa musikaaliprokkiksessa mukana. Ja sieltä niin tota, yksi tuttu soitteli, että Luvialla on tämmöinen joku nuorisoseuran niin kuin vuosijuhla. Tai tämmöinen, että tarvittaisiin niin kuin nuoria esiintyjiä. Tai ei mä muista, oliko se nuoria, mutta esiintyjä kumminkin. Ja sitten, niin kuin, että mitä kun tiesi, että mulla on vatsastapumisjuttua, että olisiko niin jotain sellaista tai jotain ihan niin kuin mitä tahansa sinne niin kuin voit. Ja sitten mulla tuli päähän sellainen, että tässähän on tilaisuus, tää tullaan niin kuin ihan tarjotin eteen, että sinne vaan laitetaan. Ja tota, sitten mä sanoin, että no mulla olisi tämmöinen juttu ja sitten tota, sanoin, no se käy ihan hyvin. Ja sitten mä olin ihan sellainen, että kun mä mietin sitä ennen, että miten mä pääsisin sellainen niin kuin ensimmäinen keikka. Kun se on kumminkin se eka askel ja sitten se niin kun, ei itsestään, mutta sitten se alkaa helpommin ikään kuin sujumaan sit se, niin kun se esiintyminen ja semmoinen niin kun, niin just esiintyminen eri paikoissa ja sillai. Niin mä mietin, että tämähän on ihan mahtava tilaisuus ja Luvia on siis, anteeksi jos luvialaiset katsotte tätä, mutta niin kun, kumminkin Luvia on varmasti sillä, että siellä tuskin ollaan drag queeneja ennen nähty ja se voi olla semmoinen, ei nyt kulttuurisokki, mutta siis tämmönen niin kun, vähän semmoinen, että ai tämmöstäkin voi tehdä. Ja niin kun, sieltä voi tulla millaisia reaktioita vaan, mutta toivotaan, että sieltä tulee positiivista palautetta ja luvialaiset tykkää ja pistetään koko pikku paikkakunta sekaisin. Siitähän voi lähteä sitten Suomen kiertueelle. No, katsotaan nyt. Askel kerralla. Kiitos Rasmus, oli tosi kiva rupatella ja hyvää kesää. Hyvää kesää. Kiitti. Tämä oli tässä, hyvät ystävät. Kiitoksia seurasta. Nyt ei muuta kuin kesää ja valoa kohti tieteen ja taiteen voimalla. Nähdään taas. Moi moi!